etelään. Kyllä, siihen olin juuri tulossa, että voi tosiaan tuonne chattiin laittaa sitten noita, että mistä päin olette ja ketä te olette ja millä fiiliksillä tuutte tähän koulutukseen. Mä oon tosiaan Elisa Aarnia, on, niin kuin Harri sanoi, niin kollega, eli tuolla Pohjois-Savo- ja Pohjois-Karjalan alueella asiantuntijana. Ja tämä koulutus tallennetaan ja tämä tulee näkyviin sitten tuonne meidän nettisivuille tekstitysten kanssa. Mutta laittakaa ihmeessä sinne chattiin, jos haluatte, niin viesti. Niin pakko ei ole, mutta se on mielenkiintoista nähdä, missä ollaan. Että Elisa on Siilinjärvellä vai Kuopiossa? Siilinjärvellä tällä hetkellä. Itse on Jyväskylässä, eli meitä on jo tässä ja ainakin tiedän, että Saija on Oulussa kenties. Saija on Oulussa, joo. Mutta ehkä on hyvä muistuttaa siitä, että siihen tallennukseen ei tule nämä chattikeskustelut sit näkyviin, ettei ihmiset sen takia jätä kysymään. Kyllä. Joo, eli kaikki muu kirjoittelu on siellä sitten vapaata aiheeseen liittyen, niin käyttäkää hyödyksenne chattia ja pyritään Kyllä. vastaamaan niihin kysymyksiin. Jos ei suoraan siinä, niin ainakin haetaan sitten kysymystä, niin se on käytössä. Muuten keskustelu tallennetaan. Ja aloitellaan tosiaan tuossa 5 minuutin päästä. Meitä pitäisi aika paljon porukkaa tänne tulla, niin täällä nakutellaan ihmisiä sisälle, mutta tervetuloa kaikille. Kukaan ei ole vielä uskaltanut laittaa, mistä tulee tänne. Et kotiseutu rakkautta peliin ja tunnustakaa, mistä olette. No niin, Mila aloitti. Kuopio, ihan loistavaa, kyllä. Olette ihan vierekkäin sitten Elisan kanssa. Lahti on täällä jo mainittu parinkin otteeseen. Lahdessa meidän aluefoorumi on viikonloppuna, eli meitä on ehyttiläisiä siellä. Ja Lahdesta löytyy myöskin meidän Elokolo-niminen kohtaamispaikka. Ja tervetuloa taas kaikille uusille. Tänään puhutaan lääkkeiden väärinkäytöstä ja aloitellaan tuossa tasalta. Ja mun nimi on Elisa Aarnio ja olen täällä Itä-Suomessa asiantuntijana ja myös yksi tämän koulutuksen kouluttajista. Niin kuin näette, niin siellä osa jo on chattiin kirjoittanut ihan tämmöistä alustavaa tietoa kiinnostuksen vuoksi, eli mistä päin olette tulleet tänne linjoille, niin voitte laittaa tänne. Kaikki chattikeskustelut ei näy nauhoituksessa sitten, kun lähdetään nauhoittamaan tätä, eli se on vapaasti käytettävissä, mutta ne ei näy tosiaan nauhoituksissa. Käyttäkää hyödyksenne sitä, kun tulee kommentteja tai kysymyksiä. Siellä on Oulusta useampi, Helsinki, Lahti oli mahtavaa. Katsotaan, mikä meillä on pohjoisin, mitä itäisin paikka, läntisin ja eteläisin. Sieltä Säkylä Helsingistä. Tervehdys Pyhäjärveltä, samoin tervehdys täältä Jyväskylästä. Hyvin ollaan katettu. Meitä tosiaan aika paljon pitäisi tulla tänne, niin voi olla, että saadaan ihan koko Suomi mukaan. Salo, Raahe, kaikki paikkakunnat jossakin määrin tuttuja. Oulu on hyvin edustettuna. Hyvinkäältä tervetuloa.
Ja tervetuloa taas kaikille uusille tänne ehkäisevän päihdetyön osaajakoulutukseen. Tänään puhutaan lääkkeiden väärinkäytöstä ja aloitellaan tuossa pari minuutin päästä. Voitte tosiaan tuonne chattiin kirjoitella, että mistä päin olette tullut tähän koulutukseen ihan meidän mielenkiinnon vuoksi. Ja tämä koulutus tallennetaan, mutta chattia ei siellä tosiaan näy, niin sinne pystyy ihan vapaasti sitten kysymyksiä ja kommentteja laittamaan. Ja niitä sitten nostetaan tämän koulutuksen ajan esiin. Ja mun nimi on tosiaan Elisa Aarnio ja tuun täältä Itä-Suomesta. Olen täällä Pohjois-Savon ja Pohjois-Karjalan alueella asiantuntijana. Helsinki yli Tornio, eli ihan eri puolilta Suomea, Rovaniemi, Lappeenranta, mahtavasti Tohmajärvi ja Jyväskylä. Itse olen Jyväskylästä tällä hetkellä. Tervetuloa Kuopio ja Kaavi. Ja chattia käyttäkää sitten, kun tulee teillä kommentointia, kysymyksiä. Ja chatti on siitä hyvä, että kun nauhoitetaan tämä koulutus, niin chattikeskustelut eivät näy nauhoituksessa. Eli voitte sinne omalla nimellä. Varmasti jää herääkin kysymyksiä, niin käyttäkää hyödyksi sitä. Hyvä. Nyt kello onkin 1 ja mä täältä edelleen päästelen ihmisiä sisään. Niitä aina tippuu vielä tuonne hetken yliajallekin, mutta tosiaan tervetuloa oikein lämpimästi kaikille tähän ehkäisevän päihdetyön osaajakoulutukseen. Ja tänään tosiaan puhutaan lääkkeiden väärinkäytöstä ja mun nimi on Elisa Aarnio ja olen täällä Pohjois-Savon ja Pohjois-Karjalan alueella asiantuntijana ja toimin tässä koulutuksessa toisena kouluttajana. Mutta lähdetään sitten liikkeelle. Mä tässä alussa kerron vähän ehytistä yleisesti ja sitten meidän toinen kouluttaja Kim Kannussaari pääsee ääneen ja hän kertoo sitten lääkkeiden väärinkäytöstä. Mutta tosiaan tämän koulutuksen tavoitteet näkyy tässä ja halutessanne voitte sitten hakea meiltä tuota Open Patch-osaamismerkkiä, joka on sitten voi liittää sähköisenä CV:hen esimerkiksi mukaan. Sieltä näkee, mitä tässä koulutuksessa on sitten käyty läpi. Ja materiaali lähetetään kaikille osallistujille ja tämä koulutus tosiaan tallennetaan. Eli tämä tulee sitten meidän nettisivuille näkyviin tekstitettynä, että tähän voi myöhemmin sitten palata. Ja tuolla chatissa voitte esittää kysymyksiä ja kommentteja kouluttajille, mutta niitä ei siellä tallennuksessa tosiaan näy, joten sinne ehdottomasti vaan kyselemään sitten. Ja tässä on tosiaan vielä ohjelma tästä koulutuksesta, eli nyt on nämä aloitussanat menossa ja sitten syvennytään siihen, että mitä se lääkkeiden väärinkäyttö oikeastaan on ja mitä tilastot meille kertoo sen yleisyydestä Suomessa. Sitten puhutaan puheeksiotosta ja saatte välineitä ja työkaluja siihen puheeksioton tueksi ja sitten vielä lopetussanat lopuksi. Mutta sitten ehkäisevä päihdetyö, EHYT ry on tosiaan valtakunnallinen asiantuntijakansalaisjärjestö ja me järjestetään aina kuukausittain näitä ilmaisia osaajakoulutuksia. Meidän agendaan kuuluu kaikki päihteet sekä rahapelaaminen ja digipelaaminen ja niiden haittoja me sitten ehkäistään. Meillä on yli 120 jäsenjärjestöä ympäri Suomen. Ja heitä myös sitten tuetaan ja sitä kautta myös pääsee meille esimerkiksi vapaaehtoishommiin. Ja STEAlta me saadaan meidän rahoitus ja suosittelen käymään tuolla meidän nettisivuilla katsomassa, mitä kaikkea toimintaa meillä on. Me kuitenkin ihan sinne vauvasta vaariin on meillä työkaluja ja materiaaleja olemassa. Ja tosiaan itse toimin täällä Pohjois-Savon ja Pohjois-Karjalan alueella, niin meitä alueellisia asiantuntijoita on 8 ympäri Suomen, joten katsokaa myös, kuka se teidän alueen asiantuntija on ja olkaa matalalla kynnyksellä häneen yhteydessä, jos haluatte lisää tietoa ehkäisevästä päihdetyöstä. Ja tässä tulikin siitä vähän sen, mitä me asiantuntijat siellä alueella oikeastaan tehdään, niin me tuetaan kuntia ja sen oman alueen ammattilaisia tässä ehkäisevässä päihdetyössä koulutetaan, neuvotaan, vaikutetaan alueellisesti. Ja tuossa näkyykin nuo meidän aluetoimistot, niin sieltä voi katsoa, että missä on teidän lähin aluetoimisto ja sitä kautta löytyy myös se asiantuntija.
Ja jos haluatte someen laittaa tästä koulutuksesta, niin käyttäkää tuota EPT-osaaja-hashtagia, niin löydetään ne sitten myöhemmin. Joo, sitten mä itse asiassa annankin Kimille puheenvuoron. Ole hyvä, Kimi. Elisa, onko tallennus? Kyllä, tallennus on päällä. Jes, hyvä homma. Hei, kiitoksia Elisa. Ja mun nimi on Kim Kannussaari ja toimin tänään sitten meidän tämän hienosti järjestetyn koulutuksen yhtenä kouluttajista ja tarkoituksena on tänään vähän perehtyä tuohon lääkkeiden väärinkäyttöön, joka on kohtalaisen laajahko ilmiö. Ja minäpä sijaan tästä esitykseni teille katsottavaksi ja niin kuin Elisa tuossa sanoi alussa, niin saatte kyllä tästä sitten version itsellenne heti tämän koulutuksen jälkeen tai milloin Elisa sitten sen teille ehtii laittaakaan. Mutta tehkää toki muistiinpanoja ja muuta, jos näin haluatte, mutta yksi yhteen ei tarvitse kirjoittaa, koska nämä saatte sitten käyttöön ne. Ja tosiaan täältä, mistä päin Suomeen ollaan, täällä oli ympäri Suomea paljon henkilöitä, hieno homma, toivottavasti siellä on keskipohjalaisiakin edustettuna, itse olen sieltä niin kuin alkujaan lähtöisin, mutta tällä hetkellä, mistä koulutusta nyt teen, niin on täältä ehkäisevä päihdetyöhyytä ry:n päätoimistolta, keskustoimistolta Helsingistä, ja itse asun Espoossa, niin näin tuli sitten tässä tämä kaupunki- tai paikkakuntakohtainenkin näkökulma sitten esille. Tosiaan mäkin olen Ehytillä töissä ollut perustamisvuodesta lähtien perehtynyt ennen kaikkea niin kuin huumeisiin, mihin lasken osittain myös tämän lääkekäytön ja stigmaan ja tällaisiin liittyviin teemoihin tässä koko työurani ajan, että paljon asiantuntemusta siihen liittyen. Ja nyt voin jo kertoa tässä kohtaa, en huomannut tehdä niistä kalvoa, mutta se mihin perustuu kaikki tämä tieto, mitä tässä tuon, niin on tietysti omaan asiantuntemukseen eri puolilta saatu kirjallisuudesta ja muualta, mutta että myös olen käyttänyt tässä hyödykseni tuon psykiatri- ja erikoislääkäri John Söderholmin luentomateriaaleja, mitä ollaan saatu käyttää, niin niitä vähän käyttänyt hyväkseni ja niistä saanut tietoa. Ja sitten on eri tilastoja, mitä löytyy sitten huumetilanne Suomessa tutkimuksesta ja kouluterveyskyselystä, jotka on molemmat THL:n tekemiä. Ja sitten tietysti paljon materiaalia löytyy, mihin tuun viittaamaan, niin tuolta meidän nettisivuilta, niin niihin aina palaan ja yritän tässä samalla multitaskata ja laittaa myös tuonne teille chattiin niitä linkkejä sitten jakoon. Tällä hetkellä Ehytissä toimin, nostan tämän yhden kalvon vaan tähän niin kuin taustaksi, niin toimin päällikkönä tällaisessa ehkäisemän päihdetyön järjestöverkostossa, ja me koordinoidaan täällä Ehytissä sitä neljän hengen voimin. Eli meillä on 62 valtakunnallista järjestöä meillä jäseninä, ja me ikään kuin edustetaan ja kootaan yhteen sitä tietoa, mitä eri järjestöillä on, eli pyritään yhteistoiminnassa vähentämään sit sitä painetta, että me kaikki tehtäisiin samoja vaikuttamisasioita, vaan että pyritään yhdistämään ja tekemään yhdessä isommin, näyttävämmin ja vaikuttavammin sitä EPT:tä sitten niin kuin tästä näkökulmasta. Tehdään paljon kannanottoja, tempauksia, vaikutetaan lainsäädäntöön, kirjoitetaan tosi paljon noita lakeihin kannanottoja, lausuntoja annetaan. Tunnetuimpia meidän kampanjoita, ehkä tuossa kolme mainittukin, Tipaton tammikuu, Päihdepäivät, joka on meidän alan suurin tapahtuma. Ensi vuonna muuten pidetään siitä taukoa, eli seuraavan kerran Päihdepäivät järjestetään vuonna 2025 entistä komeempana ja prameempana. Sitten on ihan kohta tuleva ehkäisevän päihdetyön viikko, ja sitten on eri puolilla Suomea kaikkien kaupunki toimintakokonaisuus, jota toteutetaan kahdessa kaupungissa per vuosi. Tänä vuonna ollaan Porissa, Rovaniemellä, ensi vuonna ainakin Varkaudessa ja ehkä sitten siellä Kouvolan suunnalla. Mutta näistä lisää löytyy tietenkin ept-verkosto.fi-osoitteesta, niin sieltä voi sitten tarkemmin käydä katselemassa, että mitä me sitten oikein tehdään. Mutta tämä oli se mun nykyinen työn kuva ja nyt lähdetään sitten varsinaiseen aiheeseen ja Elisa tuossa jo nostikin esille päivän agenda, niin lähdetään sitten liikkeelle ihan siitä perusteista, eli lääkkeiden väärinkäyttö. Mitä sillä tarkoitetaan? No se on tosi monipuolinen ilmiö, ja tähän on ottanut muutaman tällaisen yleisimmän, että mitkä siihen niin kuin
lääkkeiden väärinkäyttöön liittyy. Eli tämmöinen, jota me kaikki varmaan jollain tavalla ei ehkä olla tehty, mutta että mikä olisi meille mahdollista, niin me saadaan tietty määrä lääkkeitä tiettyihin vaivoihin, ja me käytetään niitä toisin kuin siinä lääkärin ohjeissa on niin kuin määritelty. Otetaan joko isompia määriä, tai sitten hankitaan, jos puhutaan sitten ihan niin kuin huumelääkkeiden niin kuin käytöstä päihtymistarkoitukseen ihan puhtaasti, niin sitten voidaan hankkia tällaisia päihdyttäviä lääkeaineita eri lääkäreiltä ja sitä kautta saada sitten niin kuin enemmän, jotta voidaan vielä enemmän sitä hankkia tai ehkä jopa myydä. Sitten on tietysti käyttötapa, että käytetään sitten esimerkiksi suonen sisäisesti joitakin tablettimuodossa olevia suun kautta otettavia, niin niitä sitten murskataan ja käytetäänkin suonen sisäisesti, niin se on yksi lääkkeiden väärinkäyttö. Ja sitten tietysti ehkä se, mihin mä keskityn tänään kaikista eniten, on nimenomaan se käyttöä päihtymistarkoituksessa, että käytetään pelkästään niitä lääkkeitä, tai mikä ehkä vielä yleisempää Suomessa, niin käytetään sitten sekaisin erilaisia päihteitä, ja tässä nyt ehkä korostuu se meidän valtapäihde, eli alkoholi, ja toki sitten myös muut päihteet, eli käytännössä laittomat päihteet, eli huumeet. Sitten on tällaista, tavallaan jos miettii yhtä tapaa, niin on semmoinen lääkkeen ottaminen niin sanotusti varalta, että minäpä nappaan tässä nyt yhden lääkeannoksen, jotta se tietty kiputila tai ahdistus tai mikä se sitten onkaan, mihin lääke on saatu, niin ei tulisikaan, vaan että syödään vähän niin kuin ennakolta ja varalta. Sekin on lääkkeiden väärinkäyttöä. Ja sitten on myös niin kuin etenkin ikääntyneillä tai jos on muistiongelmia, niin on tietysti nämä vahingossa otetut lääkkeet. Itsekin on monta kertaa ollut, että jos ei merkkaa tarkkaan, että on vaikka kolme kertaa tai parikin kertaa päivässä pitää ottaa lääke, niin sitten tulee semmoinen, että otinko mä nyt tänä aamuna vai en, niin periaatteessa silläkin voidaan tarkoittaa lääkkeiden väärinkäyttöä. Ja sitten on kavereilta saatuja lääkkeitä ja niin poispäin. Että tämä on niin kuin hyvin monipuolinen ilmiö. Ja tavallaan se, että mistä sitä saa, niin kuin miten se kulkeutuu minun käsiini, niin se ei ole niinkään niin kuin se merkityksellinen tässä meidän niin kuin tässä tänään, mistä puhutaan, vaan se, että mihin tarkoitukseen mä sitä käytän. Että tässä korostuu nyt, tänään puhutaan nimenomaan tuosta päihtymiseen tarkoitetusta käytöstä. Ja siihen liittyen, niin sitä lähdetään tänään vähän selvittämään, että minkä tyyppisiä lääkkeitä käytetään ja mistä hankitaan ja mitä seurauksia ja niin poispäin. Ja tuonne vielä tuommoinen komea 5 pisteen sarja. Nyt mä Elisan varmaan pistän tässä sitten seuraavaksi toisen kouluttajan sillä tavalla hommiin, että chatissa saa käydä keskustelua, mutta me ajateltiin teitä myös vähän osallistaa ja tehdä kysely, niin meillä olisi nyt ensimmäinen, mä nyt olen laittanut tähän Mentimeter-kysely, mä en ole ihan varma, että millä välineellä Elisa on meidän kysymykset tehnyt, mutta haluatko tässä kohtaa kysymyksen esittää? Kyllä, eli teille on nyt tullut tämmöinen kysely suoraan tähän näytölle, että oletko kohdannut työssäsi lääkkeiden väärinkäyttöä, siitä voitte valita vaihtoehdon ja sitten lähettää. Sieltä vastauksia näyttää komeasti satavan tuolla. Katson tätä toista näyttöä täällä. Sitten Elisa, kun sulla on semmoinen hetki, että näyttää, että alkaa saturoitumaan sinne vastaukset, niin sitten voit kertoa ja napata siitä kiinni vaan, mutta vielä ainakin joitakin vastauksia sinne näytti tulevan. Joo, kyllähän tämä näyttää siltä, että kuitenkin suurin osa teistä on kohdannut omassa työssään lääkkeiden väärinkäyttöä, että muutamia on semmoisia, joita ei ole tai ei osaa sitten
sanoa, ja ilmeisesti osa on sille, että ei pysty edes osallistumaan tähän. Tämä pitäisi kaikilla kyllä verkko, jos verkon kautta tai sovelluksen kautta, niin pitäisi onnistua, mutta totta kai aina kun ollaan tekemisissä näiden sähköisten vempaimien kanssa, niin ongelmia voi tulla. Mutta sitten voi esimerkiksi chattiin laittaa, jos haluaa, niin myös lisää vastauksia. Ja mehän ei, eli se muuten täällä sitten nähdä tuossa näytössä nyt niitä vastauksia, että ne, ahaa, että meille näkyy vielä toi pollinäkymä, ainakin itselleni pelkästään. Mutta tuolla chatissähän toi näkyy. Noniin, no mä mietinkin, että kyllä se pitäisi jossain näkyä. Joo, chatissa näkyy, mitä vastauksia sinne on tullut. 76% on vastannut kyllä ja 17% ei ja 7% ei osaa sanoa. Joo. Ja tuonne edelliselle, että jos toi teksti näkyy tuolla tavalla diassa, niin suosittelen poistumaan nopeasti Teamsista, sulkemaan ja tulemaan uudestaan takaisin. Siis se on se niin kuin yksinkertaisin keino näin etänä neuvoa, niin jospa se auttaisi sitten. Mutta suurin osa teistä on siis kohdannut jollain tavalla lääkkeiden väärinkäyttöä omissa töissään, että jonkunlaista kosketuspintaa siihen on. Ja sillä tavalla sitten toivon teiltä myös kommentteja ja keskustelua tuonne chattiin, että minkälaisia, aina missäkin kohtaa, että täydentäkää ja kysykää lisää ja jakakaa hyviä kokemuksia ja noita hyviä käytänteitä sitten toisillenne myös tuolla chatin puolella. Tämä on niin kuin yhteistä keskustelua. Hyvä. Hei, kiitos teille vastauksista. Jatketaan matkaa seuraavaan diaan ja sitten otetaan vähän raapasua siitä, että millaisia lääkkeitä käytetään tyypillisesti väärin. Ja nimenomaan nyt sitten pidetään mielessä sitä ennen kaikkea sitä päihdyttävää näkökulmaa näissä väärinkäytetyissä lääkkeissä. Eli tyypillisesti käytetään hyvin vahvoja kipulääkkeitä, useimmiten opioideja. Näistä varmaan kaikista tyypillisin, mitä käytetään, on buprenorfiini, jota käytetään tosi paljon sitten niin kuin laillisesti korvaushoitolääkkeenä, mutta paljon sieltä tulee myös sitten niin kuin ohi valumaa niin, että sitä käytetään sitten myös tuolla niin sanotusti katukauppalääkkeenä. Muita, mitä ehkä löytyy tällä hetkellä, on jollain tavalla tulee vastaan, niin on oksikodoni, morfiini, fentanyyli, kodeiini, eli kauppanimeltä panakodia ja näin poispäin. Eli hyvin pitkälti tällaisia niin kuin opioidipohjaisia kipulääkkeitä. Sitten toinen iso ryhmä on niin kuin rauhoittavat lääkkeet ja unilääkkeet. Ja tässä ehkä näin, kun seurannut tätä viimeaikaista viestintää, kuulun tällä hetkellä toivottavasti teistäkin tämmöinen Nopsa-verkosto, sähköpostilista, nopean huumetiedon verkosto, jossa tietoa paljon liikkuu, että minkälaisia ilmiöitä ja mitkä asiat tulee niin kuin pinnalle, niin näistä selkeästi niin kuin LOLit, eli Xalol, joka on Alprazolami, niitä liikkuu tosi paljon tällä hetkellä. Ja sehän ei ole Suomessa niin kuin virallisesti käytettävä tuolla kauppanimellä lääke, vaan että sitä tulee sitten muualta meille Suomeen myyntiin sitä kautta menee tuonne käyttäjille. Sitten on ihan perinteiset diazepaamit, diapami, eli pameja, ihan klassikko, ja sitten on rivoja, eli rivatriilia, ja erilaisia rauhoittavia ja unilääkkeitä. Tuolla joku kysyy, että pystyykö Nopsan sähköpostilistalle liittymään, niin pystyy. Laitan tuossa vaikka jossain hyvässä kohdassa sitten teille tuon linkin, kunhan muistan, kirjoitan sen tänne itselleni ylös. Ja itse asiassa Nopsa on siirtymässä Agnikka-säätiöltä nyt meidän EPT-verkoston ylläpidettäväksi ensi vuoden alusta, että sillä tavalla on niin kuin ajankohtaista. Sitten on jonkun verran myös stimulantteja. Esimerkkinä nyt esimerkiksi noita ADHD-lääkkeitä, joita käytetään konserttaa tai jotain vastaavia, niin saatetaan käyttää myös sitten väärin ja hakea sillä eteenpäin.
Ja tuolla joku laittokin, että Albrazolamia menee laillisiakin teitä pitkin reseptillä. Kyllä, joo, että nyt viittasin lähinnä tuohon niin kuin kauppanimellä noihin saloleihin, joita tuolla katukaupassa ainakin täällä pääkaupunkiseudulla paljon liikkuu. Sitten on prekapaliinia, eli kauppanimeltään lyrikaa, ahdistukseen kipuun käytetty lääke. Sitä käytetään erityisesti niin kuin muiden lääkkeiden ja päihteiden vaikutusten voimistamiseen, että se kulkee siellä. Ja tämähän itse asiassa on niin kuin sillä tavalla ajankohtainen, että tämä on ihan vastikään lisätty Suomessakin sitten niin kuin huumeaineluetteloon, eli se katsotaan nyt sitten niin kuin huumausaineeksi väärin käytettynä, ja tällä tavalla sitten on niin kuin tullut tiukempi ote tuolta valtiovallan puolelta tähän prekapaliiniin liittyen. Ja tuolla on itse asiassa hyvä toi Tarjan kommentti tuolla chatissa, että menee laillisia teitäkin pitkin reseptillä. Niin kuin sanoin, näitä niin kuin keinoja tai väyliä, mistä ne tulee sitten niin kuin ihmisten käytettäväksi, niin on tosi monia. Ja niin kuin tässä puhutaan lääkkeistä, niin käytännössä me puhutaan kaikissa näissä aineissa laillisista tuotteista, joita käytetään tiettyyn käyttötarkoitukseen ihan laillisin perustein ja näin. Et sitten kun niitä käytetään ohi sen reseptin ja käytetään just muiden lääkkeitä ja päihtymystarkoituksessa, eli vastoin kun sitä on annettu, niin silloin puhutaan tästä meidän niin kuin teemasta, mistä tänään puhutaan, lääkkeiden väärinkäytöstä. Tämä on itse asiassa hyvä muistaa, että se itse aine ei sinänsä tee sitä, vaan se käyttötarkoitus, joka tekee siitä sitten niin kuin laittomankin. Ja sitten on tietysti erilaisia monia muitakin lääkkeitä, lihasrelaksantteja ja masennuslääkkeitä ja niin edelleen. Että kirjohan on ihan valtava ja tavallaan se, että sitten varsinkin tällä hetkellä, mistä paljon puhutaan, että ihmisistä, joilla menee niin kuin heikommin ja käyttää paljon erilaisia päihteitä, niin siellä sitten ei hirveästi lueta pakkausselosteita, että mitähän tämä niin kuin sisältää, vaan että sitten käytetään kaikkea mahdollista, jotta saadaan sitten sitä oloa, pahaa oloa vietyä pois ja saadaan sitten sitä kautta niin kuin oloa paremmaksi. Niin että tämmöinen sekaisin käyttö on niin kuin hyvin yleistä. No allergialääkkeet, kyllä, myös yksi selkeä kohde, mitä käytetään myös väärin. Hyvä, no sitten mä otin vielä, että no mistä niitä lääkkeitä hankitaan, niin muutama tämmöinen meidän huumetyöryhmässäkin puhututtuna, eli varmaan iso osa on niitä ihan niin sanotusti omia lääkkeitä, eli ollaan saatu resepti ja sitten niitä käytetään jollain tavalla väärin tai jopa myydään niitä. Sitten on aika yleistä tämmöinen niin kuin läheisiltä kautta kavereilta saatuja lääkkeitä ja niitä sitten niin kuin jaellaan ja käytetään sitten siihen päihtymystarkoitukseen ja varsinkin sitten jos puhutaan niin kuin runsaasti päihteitä käyttävistä ihmisistä, niin siellä sitten kyllä niin kuin joku saa jonkun reseptin tai joku saa ostettua laittomilta markkinoilta jotain lääkettä, niin kyllä sitä sitten niin kuin herkästi jaetaan ja ohi käyttötarkoitusten. Ja sitten on tietysti tämmöinen ihan perinteinen katukauppa, että siellä sitten liikkuu ja ne taas sille kauppiaille usein tulee jakaantuu sitten niin, että ne tulee tuolta laittomilta tai niin kuin Suomen rajojen ulkopuolelta ja ovat jo valmiiksi niin kuin salakuljetettuja. Usein myös paljon sellaisia lääkeaineita, mitä meillä ei perinteisesti, tai kauppanimiä, joita ei ole niin kuin meillä myynnissä apteekeissa, niin niitä saattaa sitten liikkua tuolla kadulla enemmänkin. Ja tietyssä käsikaupassa tietyt yskänlääkkeet, joissa sitten kodeiinia jollain tavalla näkyy ja muuta, niin niitä sitten käytetään. Sitten on töistä saadut lääkkeet, tämä on vähän hankala, mutta että niin, tietysti on myös työpaikkoja, missä lääkkeitä on niin kuin asiakkaille, potilaille jaossa, niin siellä jonkun verran sitä niin kuin ohivuotoa tapahtuu myös siellä. Valvonta on kyllä aika hyvää nykypäivänä, mutta on yksi mahdollinen niin kuin keino, että millä tavalla ne sitten ajautuu väärinkäytön käsiin.
Sitten on somen kautta ostaminen, nyt puhutaan varsinkin niin kuin nuoremmista henkilöistä, niin siellä sitten niin kuin jotain alustoja, varsinkin niin kuin Snapchatin ja tällaisten kaltaiset, joissa se viesti häviää tietyn ajan kuluessa, niin siellä saatetaan sitten kaupitella ja tehdä sitä kauppaa niin kuin ihan avoimen somen puolella, niin jonkun verran siihen törmää. Ja sitten on viimeisimpänä sitten tämän niin kuin Tor-verkon, Tor-verkon, niin kuin salatun verkon kautta ostaminen, jossa niin kuin on kauppapaikkoja, missä myydään sitten myös itse asiassa tosi paljon lääkeaineita ihmisille. Ja sitten sitä kauppaa käydään joko niin, että sieltä tilataan postin kautta tai sitten tehdään siellä tilaus ja sitten tavataan ja sovitaan ne teemat sitten jossain muualla. Joo, ja hyvä lisä toi Elisan tuoma toi Telegram-viestipalvelu, joka on yleistynyt kaikenlaisissa laittomissa aineissa, niin tosi yleiseksi keinoksi käydä sitä kauppaa, eli huumekauppaa yleisesti ja myös niin kuin lääkkeiden väärinkäyttöä ja myös muutkin päihteet siellä sitten liikkuu. Ja tietysti niin kuin valvonnan kannaltahan nämä on hankalia asioita. Tietysti vinkkinä, että mäkään nyt en ihan kaikkien teidän tosiaankaan niin kuin työtaustoja tunne tai minkälaisten ikäryhmien kanssa töitä teette, mutta niin nämä on hyvä myös tiedostaa ja niin kuin keskustella myös siitä ja kysellä ihan mielenkiinnosta, että jos on niin kuin hyvä luottamuksellinen asiakassuhde, että mitä kautta nämä niin kuin tulee ja minkälainen ilmiö se on siellä se vaikkapa Telegramissa, niin että lähtee keskustelemaan. Ja eihän he tietenkään kerro sitä, että joo, että siellä niin kuin X-tyyppi myy mulle näitä, vaan että kysyy laajemmin ja yleisemmin siitä, että mitä kaikkea se tarkoittaa ja millä tavalla se siellä se kauppa toimii. Että on niin kuin tiedossa se asia. Silloin siitä on helpompi keskustella, kun ymmärtää vähän tarkemmin sitä koko, niin kuin, koko ketjua ja sitä käyttäjän näkökulmaa myös. Ja jos teillä on mahdollisuus vaikkapa toi Tor-verkko ladata, se on ihan laillinen verkko, niin se kannattaa ladata ja käydä siellä seuraamassa. Saa vaikka multa sitten vinkkejä, että mistä löytyy niitä kauppapaikkoja, että miten niihin pääsee, niin sitten niitä voi käydä seuraamassa ja katselemassa ihan laillisesti, että mistä niitä löytyy. Mutta se tosiaan vaatii sitten oman sovelluksensa, että millä tavalla sitä sitten käytetään, sitä selainta. Mutta laillista käyttää kumminkin. Niin kuin olette huomannut, tässä seuraan chattia ihan samanaikaisesti, ja sitten meillä on myös kollegat täällä auttamassa, niin laittakaa sinne vielä tarkennuksia, kysymyksiä, mitä tulee vaan mieleenkään tähän teemaan liittyen, niin saatte tästä irti sen, mitä te koette eniten tarvitsevanne. No sitten on koonnut lyhyesti vähän näitä, että minkälaisia seurauksia lääkkeiden väärinkäytöstä voi olla, ja sehän on tietysti niin kuin tosi monipuolinen ilmiö kanssa, että riippuu siitä, että kuka käyttää, mitä lääkettä ja kuinka paljon, niin ne on ne tietysti, anteeksi, niin vaikuttaa siihen. Mutta mä oon tähän niinku muutamia sellaisia yleisiä kerännyt esille, että akuutissa käytössä niin ne yliannostusvaikutukset, riippuen taas lääkkeen niinku, vaikutusmekanismista, niin erilaisia sekavuustiloja, saattaa tulla sellaista niin kuin ylivirittynyttä kiihtymystä, tokkuraisuutta, hengitysvaikeuksia, erilaisia halvauksia ja tietysti kaikessa sitten niin kuin pahimpana lähtökohtana se niin kuin kuolema, että tulee sitten niin kuin hengityslamaa tai sydänpysähdyksiä tai jotain vastaavaa. Ja tietysti ei pidä myöskään unohtaa tästä kohtaa noita tapaturmia. Että nehän liittyy sitten kaikkeen näihin, että jos miettii tokkuraisuutta ja tämän tyyppistä, niin sitten liikenteessä ja tämän tyyppiset on hyvin vaikea sitten hallita. Eli nämä on siinä niin kuin akuutissa vaiheessa hyvin yleisiä. Sitten pidemmällä käytöllä, niin ehkä se riippuvuus, josta puhun muutaman sanan tuossa vähän myöhemmin, niin on semmoinen selkeä tekijä.
Ja tota, myöskin sitten noi tiedolliset toiminnat, kognitiiviset kyvyt, muistiinpainaminen, oppiminen, tämän tyyppisiä niin vaikutukset on aika suuria. Ja sitten kun muistetaan, että jos puhutaan vielä tästä niin kuin ei pelkästään lääkkeiden väärinkäytöstä, vaan sitten sekakäytöstä, että usein siellä on sitten mukana myös jotain muita aineita, niin siinä tulee myös sen toisen aineen haitat ja sitten myös ristikkäiset haitat. Että jos puhutaan vaikkapa alkoholista ja joistakin opioidilääkkeistä, pohjoisista lääkkeistä, jotka on molemmat lamaavia, niin voi kuvitella ja tiedostaa sen, että silloin se riski esimerkiksi tämmöisille niin kuin hengitysvaikeuksille, hengityslamalle, jopa kuolemalle on niin kuin huomattavasti isompia kuin, niin kuin yksittäisinä asioina. Tämä ei tarkoita, että ne on yksittäin niin kuin turvallisia, ymmärrätte varmaan sen, mutta tavallaan se, että se ristiinkäyttö on niin kuin aina niin kuin isompi. Kaksi on enemmän kuin yksi, se on aina hyvä muistaa. Vierotusoireet. Niin kuin, jos teistäkin jotkut on syöneet vaikkapa jotain kipulääkkeitä tai tota, tämmöisiä keskushermostoon vaikuttavia lääkkeitä ylipäätään, niin tota, pidemmän aikaa, niin niitähän lasketaan hiljalleen ihan sen vuoksi, että kun niissä tulee, syntyy sitä riippuvuutta ja tota, vierotusoireet saattaa olla myös sellaisia, että ne voi olla jopa niin kuin ihan hengenvaarallisia, jos liian nopeasti lopetetaan joku tietty lääkeaine, vaan että niitä ajetaan hitaasti alas, jotta siihen elimistö taas niin kuin pääsee tottumaan. Mutta tyypillisiä vierotusoireita lääkkeistä taas johtuen ja henkilön taustasta riippuen, niin unettomuutta, masennusta, ahdistusta, kouristuksia. Ja tota, sitten jokaisessa lääkeryhmässä on sitten vielä omansa, että millä tavalla ne kukin niin kuin lääkeryhmä sitten niitä vierotusoireita tuottaa. Ja tämähän on tavallaan liittyy sitten siihen riippuvuuteen, että kun siinä puhutaan siitä pallosta, joka pyörii, että kun tulee se vierotusoire, niin siihen auttaa se, että ottaa sitä lääkettä, joka vie ne vierotusoireet pois, ja tavallaan siinä on sitten se kierre sitten niin kuin helposti valmiina, että lähdetään sitten ruokkimaan sitä pahaa oloa. Tai sitten käytetään erilaisia lääkkeitä eri niin kuin asioihin. Usein on esimerkiksi sekakäytössä puhuttu, että amfetamiinia käytetään, joka on hyvin piristävä ja käytetään niin kuin joku tietty ajanjakso ja sitten kun se vie unen ja tota, tulee hyperaktiiviseksi, niin sitten sen jälkeen siirrytäänkin ja käytetään esimerkiksi tota, bensodiazepiineja, jotka sitten taas rauhoittaa ja saa ehkä nukuttua ja siitä tulee myös tätä, niin kuin, että siinä myös vaihdellaan niitä eri lääkeaineita keskenään, että pidetään yllä ja samalla myös vierotusoireita pois sillä tavalla. No sitten on tietysti, kun meillä usein, jos puhutaan sitten niin kuin todella tällaisesta niin, kuin niin sanottua raskaasta käytöstä, että mennään suonen sisäiseen käyttöön, niin siellä sitten liittyy haittoja ihan siihen niin kuin pistämiseen, että on erilaiset tarttuvat taudit. Ja nyt on esimerkiksi toi HIV-tartunnat on taas nousseet Suomessa huumeita käyttävien henkilöiden keskuudessa erityisesti niin aika isolla prosentilla. Lukumääräisesti ei puhuta isosta niin kuin määrästä ihmisiä, mutta tota, joka tapauksessa siellä niin kuin näkyy myös jälleen se. Erilaiset tulehdustilat niihin pistoskohtiin liittyen, vammautumisia ja niin edespäin, että monenlaisia niin kuin haittoja myös siihen liittyen. Ja tämä on itse asiassa tärkeää myös, kun puhutaan lääkkeiden väärinkäytöstä, niin tota, puhua myös näistä käyttötavoista. Että me usein, niin kuin varsinkin päihdepuolella, missä lääkkeiden väärinkäyttöasioitakin keskustellaan ja hoidetaan, niin tota, nostaa myös nämä niin kuin voimakkaasti esille. Että jos puhutaan haittojen vähentävästä työstä, niin usein sitten niin kuin vähemmän haitallista on käyttää niitä päihteitä muuta kuin suonen sisäisesti, eli että pyrittäisiin niin kuin siitä eroon, mutta tota, tietysti parasta olisi aina se, ettei käyttäisi lainkaan, mutta tähän suonen sisäiseen käyttöön liittyy vielä erityisesti noita haittavaikutuksia. Ja Suomessa päihdekuolemat sitten, anteeksi, liittyy hyvin tyypillisesti valtaosaltaan erilaiseen sekakäyttöön. Et siellä on niitä opioideja, tyypillisesti buprenorfiini ja sitten on erilaisia benzodiazepiinilääkkeitä, alkoholia
ja sitten mahdollisesti vielä jotain muuta plus. Ja tämä on se niin kun iso huoli meillä tällä hetkellä niin kun Suomessa, että millä tavalla näihin voitais sitten vaikuttaa näihin päihdekuolemiin ja niiden vähentämiseen. Ja siitä itse asiassa otankin seuraavaksi, ajattelin muutaman asian tuoda, vaikka no avaanpas tuosta, meillähän puhutaan huumekuolemista, mutta niin kuin me tiedetään, niin iso osa meidän huumeista on lääkkeitä, joita väärinkäytetään ja sitä kautta sitten linkittyy tähän samaan teemaan. Et 21 vuonna 287 ihmistä on kuollut huumeisiin, ja kun puhutaan sellaista noin 4-5 ihmisen viikkomäärästä, niin onhan se ihan valtavan iso joukko ihmisiä. Ja kun tuon kerrotte vielä läheisten määrällä, niin tämä vaikuttaa niinku todella isoon joukkoon meitä suomalaisia. Ja silti me ei oikein niinku olla valmiita tekemään mitään, tai tehdään paljonkin asioita järjestöissä, kunnissa, hyvinvointialueilla, tehdään paljon asioita näiden ihmisten eteen, mutta semmoinen niin kuin yhteinen näkökulma ja suunta ja ikään kuin asian kriisiyttäminen tietyssä mielessä vähän puuttuu. Ja sitten kun niitä on tarkemmin tutkittu, niin suurin osahan liittyy useamman aineen samanaikaiseen käyttöön, niin kuin tuossa jo äsken oli. Mutta siellä on paljon niin kuin erilaisia lääkkeitä, siellä on paljon alkoholia ja sitten jos mietitään, että 21 yli 70%, niin vaikuttavimpana aineena oli jokin opioidi. Ja tyypillisesti meillä ne on buprenorfiinia, joka on lääkkeeksi luokiteltava aine. Niin sillä tavalla nämä aiheet linkittyy kyllä ihan yksi yhteen, että mä en näe näissä niin kuin eroa. Tuossa on vielä onpa vähän huono kuva, mutta tämä on ihan Tilastokeskuksen kuolemansyy sivuilta napattu noista huumekuolemiin liittyen, niin näette ensinnäkin tämän niin kuin nousevan trendin, joka on ollut 2006 vuodesta aika nopeaa, valitettavan nopeaa, ja suurin osa, mitä tapahtuu noista kuolemista, niin on tapaturmaisia myrkytyksiä. Ja siellä on yleensä tosiaan joku huume- ja lääkeaine yhteiskäyttö. Sitten on itsemurhia jonkun verran, se on toi punaisella tuossa näkyvä, niidenkin määrä on jonkun verran tässä viime vuosina lisääntynyt. Sitten on tahallisuudesta vähän epäselvyyksiä, nehän on usein vähän sellaisia hankalia asioita selvittää. Ja sitten on tämmöinen niin sanottu pitkäaikaiskäyttö tuolla vielä viimeisenä. Se, mikä tässä on tosiaan huolestuttavaa ja vaikea, se, että miten tähän voisi puuttua yhdellä tai kahdellakaan keinolla, niin on nimenomaan se, että kun ne tapahtuu monen aineen yhteisvaikutuksista. Meillähän tyypillisesti kuollaan nuori mieshenkilö tyypillisesti ja kuolee nukkuessaan, ja siinä on yleensä kyllä muitakin ihmisiä ympärillä, mutta tapahtuu silleen yöaikaan, että sen monen aineen yhteisvaikutuksesta, että niistä harvempi meillä tapahtuu silleen akuutisti jossain niin kuin pistostilanteessa, tai kuten vaikkapa heroiinista saadaan semmoinen konkreettinen yliannostus, joka saman tien tuottaa sen vaikutuksen, niin tämä on semmoinen iso haaste, että miten me tähän niin kuin voitaisiin meillä Suomessa puuttua, mutta siihen me tarvitaan meitä kaikkia, että me tarvitaan niin kuin meidän koko tätä niin kuin lääkeketjua sieltä niin kuin myöntävästä lääkäristä, hoitajista, apteekin henkilökunnasta, ehkäisevän päihdetyön, korjaavan päihdetyön, haittoja vähentävän työn. Et me tarvitaan kaikilta sellaisia toimia ja muistuttelua näistä asioista ja miettimistä siihen, että miten me voitaisiin näitä asioita niin kun osaltamme parantaa, että tämä luku saataisiin selkeästi pienemmäksi. Hallitusohjelmassahan oli nyt aika vähän mitään niin kuin huumeisiin suoraan liittyen, mutta että oli siellä onneksi kirjattu kumminkin, että nuorten huumekuolemien suhteen pitäisi saada vähenemään. Mitä resurssia tai toimenpideettä sinne ei ollut suoraan laitettu, vaan niitä lähdetään niin kuin miettimään porukalla, että miten niitä saisi sitten muutettua paremmiksi. Ja itse kuulun myös tämmöiseen huumekuolemien ehkäisyn työryhmään, josta käytetään lyhennystä HEAR, niin heiltä on tullut 12 ehdotuksen listaus
niistä toimista, joita ollaan niin kuin katsottu, että joilla olisi tota vaikutusta huumekuolemiin pidemmässä juoksussa, ja mä täältä kaivan tota listausta sitä nettiosoitetta teille, niin pääsette siihen sitten tarkemmin tilaisuuden jälkeen tutustuun. Pitäisi tuolta linkistä löytyä. Mutta siellä on tosiaan 12 vähän erityyppisiä listauksia. Ja niin kuin sanon, koko ajan me puhutaan huumekuolemista, mutta tällä samalla tarkoitetaan ihan näitä lääkkeiden väärinkäyttöön liittyviä tilanteita. Siellä on paljon puhuttaneita asioita. Siellä on sellaisia asioita, joita me voidaan aika kustannusvapaasti tehdä jo nyt, kuten esimerkiksi monenlaisia kampanjoita, terveysneuvontaa, yhteistyön vahvistamista, stigman vähentämistä. Me voidaan jokainen siihen vaikuttaa omalla niin kuin toiminnallamme ja niin kuin sillä asialla. Et se on niin kuin sitä. Sitten on tällaisia niin kuin enemmän tuonne terveydenhuollon puolelle, esimerkiksi opioidikorvaushoito. Sen lisääminen olisi tärkeää. Se ei ole pois sieltä kuntouttavasta puolesta, vaan mä näen niin kuin tämän kuntouttavan ja haittoja vähentävän työn niin kuin jatkumona, ja me tarvitaan niitä kaikkea. Mutta tässä kohtaa esimerkiksi opioidikorvaushoidossa olevista henkilöistä huomattavasti vähemmän on noissa ikävissä tilastoissa, noissa kuolemansyytilastoissa. Että ne kuolee meillä huumeita käyttävät ihmiset yleensä sitten niin kuin hoidon ulkopuolella. Niin sen takia sitä tarvittaisiin lisää. Valvotusta käyttötilasta on ollut tota, paljonkin viime aikoina keskustelua ja tota, näin poispäin. Toi puettava teknologia, tuolla tuli siihen liittyen kysymys, niin se liittyy ihan näihin, mitä meillä monilla on näitä tota, erilaisia mittauslaitteita, mitä me käytetään. Ja esimerkiksi vanhusten huollossahan on pitkään käytetty näitä hälytysnappeja tai hälytysrannekkeita, tota, jotka tietyn pulssi laskee tietyn määrän alas tai tulee joku selkeä kaatuminen, että se tunnistaa, että nyt on niin kuin kaaduttu, niin se tekee automaattisen hälytyksen jonnekin. Niin tämä on yksi semmoinen, mitä on joissakin maissa kokeiltu niin, että tota, tällä voisi saada suoran yhteyden sitten tota, vaikkapa, jos ei välttämättä suoraan sinne niin kuin avun niin kuin ambulanssiin, mutta että vaikka jollekin lähipiirille tai jotenkin näin, että jotain, että se on niin kuin yksi sellainen näkökulma, mitä tässä pitää miettiä, mutta tietysti se on jonkun verran maksaa ja vaatii rahaa, ja sitten toisaalta sen pitäisi olla myös sellainen laite, että sitä ei voisi myöskään vaihtaa rahaksi, että se ei voi olla myöskään mikään semmoinen niin kuin monen sadan euron älykello, vaan tota, sen täytyy olla sellainen, jolla ei olisi rahallista arvoa, jotta sitä käytettäisiin sitten nimenomaan siihen yhteen. Mutta mikään näistä yksinään ei meitä niin kuin pelasta, ja ennen kaikkea heitä ja läheisiään pelasta, vaan me tarvitaan monenlaisia tota, keinoja, ja mielellään niitä kaikkia. Ja tota, mutta niin kuin sanoin, me voidaan nyt jo aloittaa sitä neuvontaa tekemään, me voidaan tota, puhua siitä avun hälyttämisen kynnyksen madaltamisesta. Me voidaan tiedottaa, kampanjoida, vahvistaa yhteistyötä ja vähentää stigmaa. Ja nämä muut sitten menee niin kuin omaa reittiänsä, jotka vaatii usein sitten lainsäädännöllisiäkin toimia. Tuosta naloksonista ehkä vielä pitää nostaa tuon Varhan alueen, Varsinais-Suomen hyvinvointialueen tota, työtä. Et siellä he on aloittaneet tällaisen tota, naloksonin jakelun huumeita käyttäville henkilöille, että siellä on saatu sitä tuotua sitten hyvinvointialueen sisältä niin, että sen saaminen on ollut huomattavasti helpompaa. Että tällaisia monenlaisia toimia on hyvä tehdä. Yes. Ja sitten otetaan seuraavaksi muutama sana, niin kuin sanoin, niin tuosta riippuvuudesta. Joka oli yhtenä tuossa äsken meillä esillä näistä teemoista, niin tosiaan se syntyy tiettyä ainetta käyttäen ja yleensä pitkäkestoisesti. Ja nehän niin kuin vaihtelee hyvin paljon myös päihde- ja lääkekohtaisesti, että mikä kuinkakin paljon tai ikään kuin nopeasti aiheuttaa. Mutta
tyypillisesti opiaatit, bentsot, unilääkkeet, prekabaliini ja stimulantit on niitä, jotka niitä riippuvuuksia aiheuttaa. Eli kaikki tuossa, mitä mäkin aikaisemmin jo mainitsin, niin on ne, mitkä sitä voimakasta riippuvuutta sitten aiheuttaa. Ja sitten jos puhutaan niin kuin Johan Söderholmin näkökulman mukaan niin kuin addiktiosta, johon liittyy sitten myös tuo fyysinen riippuvuus, eli sitten tarvitaan isompia määriä saavuttaakseen sen vastaavan olotilan, että toleranssi siis kasvaa, sietokyky tosiaan niin kuin kasvaa, niin ihan samalla tavalla kuin vaikkapa meidän laillisessa päihteessä alkoholissakin, että sitä tarvitaan niin kuin isompia määriä. Ja sitten siihen tulee nämä vierotusoireet hyvinkin voimakkaasti kuvaan. Että näähän on niitä. Ja näihin löytyy sitten ihan selkeästi terveydenhuollon puolelta sitten niin kuin, kriteerit, että millä tavalla sitten riippuvuus voidaan niin kuin todeta siellä terveydenhuollon puolella. Sitten on tietysti sitä ainehimoa, että ei niin kuin pysty olemaan, että mieli haluaa sitä niin kuin hyvää oloa tai mieli haluaa sitä pahan olon vientiä pois. Tai se voi olla sitten sitä käyttöä niin kuin vaikkapa sen niin kuin aineen himo tavallaan menee myös siihen, että sun joku kiputila tai muu on niin valtava ja sä et pääse sitten, niin kuin, että sä otat niitä ennakolta tai syöt enemmän kuin tarvis. Ja se on sitten niin kuin myöskin tämmöinen niin kuin lääkäri-potilassuhteen näkökulma, joka pitäisi keskustella, mutta monenlaista niin kuin näkökulmaa, mikä sen riippuvuuden niin kuin aiheuttaa. Sitten se on, käytetään, vaikka haitat on selkeästikin tiedossa, haitat on ehkä näkyvissä, tunnistetaan ja ehkä kuuluukin jo lähipiiristä sitä haittaa, että millä tavalla on, niin siitä huolimatta käytetään sitä ainetta. Ja tosiaan, että muu elämä sitten rupeaa vähän niin kuin jäämään sivurooliin, että se tärkein on sen lääkkeen saaminen ja sen pahan olon vierotusoireiden pois vieminen. Ja sitten alkaa niin kuin vaihtuun erilaisia asioita siinä entisestä elämästä ja tulee erilaista toimintaa, joka keskittyy puhtaasti sitten sen lääkkeen saamisen ja käytön ympärille. Ja sitten siellä saattaa herätä se halu lähteä niin kuin itse sitä asiaa niin kuin vähentämään, tunnistaa niitä haittoja, haluaisi pois, nyt mä lopetan, mutta sitten ei kykene, että kun se sairaus on päällä se olo menee niin hankalaksi, se himo on niin vahva ja näin poispäin. Mitä se riippuvuus sitten tosiaan tässä yhteydessä tarkoittaa, niin sitten sitä on niinku vaikea, käytännössä monesti mahdoton, että sitten tarvitaan niinku sitä apua muualta. Ja tosiaan niinku, monestihan näistä puhutaan, että on niinku pysyvä ilmiö, että puhutaan elinikäisestä sairaudesta, jossa on niinku välillä parempia aikoja ja pitkiäkin jaksoja, hyviä jaksoja, sitten saattaa tulla niitä pieniä kuoppia, vastoinkäymisiä, joista täytyy taas lähteä uudestaan niin kuin ylöspäin, niin sillä tavalla tämä on myös semmoinen asia, joka meidän pitäisi muistaa tässä yhteiskunnassa entistä tärkeämpänä ja muistuttaa, että se ei ole sellainen tavallaan itse aiheutettu asia, että on itse aloittanut ja käyttänyt sitä muun yhteiskunnan kiusaksi ja sitten tullut riippuvaiseksi ja sit pitäisi vaan pystyä lopettamaan silloin, kun haluaa, vaan ei vaan, että se toipuminen vaatii niinku pitkän työn ja siellä tulee niitä mutkia välillä matkaa, niin jotenkin ymmärtää meidän kaikkien se, että se toimii niinku tällä tavalla. Et meillä on myös muita tarinoita kuin pelkästään niitä sankariheroistisia tarinoita, joita usein niin kuin lehdistössä ja muualla näkee, mikä kaikki kunnia sille, mutta että ei kaikki sitten ole niin kuin ihan suoraviivaisesti noussut sieltä lääkkeiden väärinkäytöstäkään pois, vaan että siellä on paljon myös heitä, jotka koko ajan kipuilee ja menee sellaista niin kuin aaltoliikettä, niin se on niin kuin hyvä muistaa, että Mitä me nähdään sitten tuolla mediassa, niin se kaikki ei ole koko totuus, vaan tarvitaan niinku sitä ymmärrystä niinku monesta näkökulmasta. Yes. Sitten mä ajattelin, että mä ottaisin tähän seuraavaksi ihan vähän lukuja taustaksi, ei mitenkään silleen niinku tosi yksityiskohtaisesti. Ja sen jälkeen me voitaisiin semmoinen pieni aloittelutauko,
pitää, niin ei tarvitse 2 tuntia istua sit paikalla. Tai teistä on varmaan jokainen tai aika iso osa istunut nyt jo niin kuin jostain aamu 8:00 lähtien tai muuta, niin hyvä välillä myös jaloitella. Mutta muutama luku noista lääkkeiden käytöstä. Tässä nyt on viimeisin THL:n tutkimus 2022. Mä taas kaivan teille täältä ton linkin. Tykkään siitä, että itse, voi olla, että kaikki te ette tykkää, mutta siitä, että löytyy sitten sitä taustamateriaalia tarvittaessa tarkempaankin katseluun, niin tuolta löytyy tosiaan toi viimeisin. Ja tämä on niin kuin väestötasolla tehtyä tutkimusta. Ja tosiaan mietittiin tuossa Elisankin kanssa, että olisi kiva saada tarkennuksia sitten niin kuin vaikkapa maakunnittain tai nykyään niin kuin hyvinvointialueittain esimerkiksi, että miltä se näyttäytyy. Mutta tässäkin tämä tutkimus tehdään nimenomaan, kun se tehdään otantana ja haastatteluna, niin siellä on sitten niin kuin, paikkakunnan koon mukaan eriteltynä näitä eri aineiden käyttöä, että siellä ei sitä alueellisuutta niinkään korosteta. Mutta jos tuosta katsotaan, niin se kannabis, jos puhutaan lääkkeistä ja huumeista, niin kannabis on ihan selkeä ykkönen, joka näyttäisi olevan niin kuin tuollaisessa aika jyrkähkössäkin nousussa edelleen. Mutta sitten siellä on toisena ollut koko ajan, mitä tässäkin tutkimuksesta 92 vuodesta peilataan, rauhoittavat unikipulääkkeet ei-lääkinnälliseen tarkoitukseen. Eli ei puhuta mistään niin kuin, täysin marginaali-ilmiöstä, kuten vaikkapa joku, vaikka tuossakin näkyy doping-aineet, että se on selkeästi niin kuin pienempi ilmiö. Et noin 7% 15-69-vuotiaista suomalaisista on jollain tavalla ollut tekemisissä rauhoittavien unikipulääkkeiden kanssa niin kuin ei-lääkinnällisissä, eli nimenomaan väärinkäyttäen. Niin tämä on hyvä muistaa, että se on iso luku. Ja tosiaan tuossa vähän sitten tarkensin, että millä tavalla aikuisväestössä sitten näkyy tämä uni- ja kipulääkkeiden rauhoittavien käyttö, niin tuossa tosiaan näkyy vähän tilastoa siitä, että opioidit siellä korostuu ihan selkeästi 1,8 buprenorfiinia opioideja 3,3%. Ja sitten mistä niitä on saatu, niin yleisimmin tutulta tai omaiselta 68%, oma resepti noin puolet ja sitten katukaupasta 21%. Ja sitten tämä on niin kuin tosiaan toi Tor-verkosta tilaaminen on niin kuin yleistymässä, että siellä paljon niin kuin näkyy ja kuuluu paljonkin, että sitten sitä ei vielä ole niin kuin systemaattisemmin tutkittu. Ja sitten tietysti toi, että mitä tuolta löytyy, niin siitä ei voi aina olla varmoja, että onko se juuri sitä, mitä paketti kertoo. Että muistan, että ainakin noita rivatriilejä joskus, mitä on paljon kaupateltu, niin on tutkittu, niin ne on sisältänyt sitten mitä milloinkin, myös niin kuin vahvoja opioideja ja muita. Että sieltä löytyy sitten paljon niin kuin erilaisia niin kuin koktaileja, mitä ollaan sitten tehty eri puolilla Eurooppaa ja sitten salakuljetettu meillekin. Ja tosiaan, että mistä niitä saadaan, niin kuin huomaatte, niin toihan menee reilusti yli 100%, niin kyse siitä, että niitä sitten hankitaan usein myös niin kuin monesta lähteestä, eikä vaan yhdestä ja ainoasta. Mut mun mielestä tässä kohtaa ollaan noin puolessa välissä menossa. Tai siis meillä on varattu aikaa kello 15 asti ja käytetään siihen asti maksimissaan, niin mun mielestä tässä kohtaa olisi hyvä pitää pieni jaloittelutauko. Mä sanoisin, että jatketaan näin loogisesti, kun kello on 13.52 täällä meikäläisellä ainakin, niin otetaan siihen niin, että jatketaan sitten kello 14 ja palataan sitten vähän noilla työkaluilla ja näkökulmilla tarkemmin.
No niin, toivottavasti kaikki kuunteli tuota, tai luki tuolta Harrin tuota, viestin, että nyt kaikki ylös tuolista ja nyt kaikki alas tuoleille, niin tuota, voidaan jatkaa, mutta on tärkeää pitää pieni jaloittelutauko, niin taas jaksaa. Jes, eli jatketaan siis aiheesta lääkkeiden väärinkäyttö ja täällä Kannossaaren Kimi edelleen tervehdys ja tota, tuolla meidän kollegoita sitten Elisa toisena mukana ja auttamassa tässä teemassa. Seuraavaksi siirrytään kohden vähän sitä, että mitä sitten voitaisiin tehdä ja minkälaisia työkaluja löytyisi sitten niin kuin näihin lääkkeiden väärinkäyttötilanteisiin. Niin tota, vähän tällaista puheeksi ottamista ja vinkkejä sitten sinne suuntaan. Meillä oli viime vuonna ehkäisevän päihdetyön viikolla teemana lääkkeet ja tota, siihen liittyen tehtiin sellainen ikään kuin huoneen taulu, jossa oltiin vähän eritelty eri ikäryhmistä, niin otin tähän ihan tota, kuvakaappauksena sieltä niin kuin nuorten näkökulmasta, sitten on aikuisväestön näkökulmasta ja sitten on vielä ikääntyvien näkökulmasta tämmöinen tota, huoneen taulu, jonka voitte ladata tuonne chattiin tulleesta linkistä. Niin, tota, vähän eri näkökulmia myös niin kuin on hyvä ylläpitää silloin, että minkä ikäisten kanssa näistä lääkkeiden väärinkäytöstä puhutaankin. Että nuorille tietysti tulee niin kuin herkästi sitä, että siellä niin kuin jaetaan ja kokeillaan kaveripiirissä, että siinä kavereilla on niin kuin se todella suuri vaikutus siihen tilanteeseen, että se on hyvin tämmöistä sosiaalista, ja siihen usein liittyy se alkoholi, ja sitten kun sillä alkoholilla lasketaan sitä omaa harkintakykyään, ja sitten sieltä löytyy joltain niitä lääkkeitä, niin tota, sitten niitä jaetaan ja haetaan sitä niin kuin voimakkaampaa päihtymysvaikutusta ja tota, mikä se motiivi siellä sitten sille käytölle ikinä onkaan, mutta sillä kaveripiirillä on niinku ihan valtava tota, niinku vaikutus. Et siksi on niinku hyvä muistuttaa sitä, että miksi lääkkeitä käytetään ja niillä on joku tietty käyttötarkoitus. Ja tämä liittyy ihan siihen, että tässä täytyy olla niinku vanhempien tietoisuutta lisätä, mutta että myös me ammattilaiset, joista useat on vanhempia, niin meidän täytyy myös lapsille ja nuorille näistä asioista kertoa. Ja sitten tässä jo kohtaa sanon sen yhden vinkin, että myös teille, että jos teillä on tota lapsia tai sukulaisten lapsia käy tai kummin lapsia kylässä, niin laittakaa nämä keskushermostoon vaikuttavat tällaiset riippuvuutta aiheuttavat lääkkeet, niin laittakaa ne lukkojen taakse silleen, että niihin ei niinku vahingossakaan pääse asiattomat henkilöt ottaa. Ne on teille määrätty tiettyyn sairauteen. Ja vaikka se oma lapsi tai sukulaisen tai kummilapsi ei käyttäiskään, niin tota, siitä huolimatta siellä saattaa olla kiusaus vaikka myydä ja muuttaa se rahaksi se lääke. Niin siksi ne on hyvä pitää sit sellaisessa paikassa, että niihin ei päästä. Ja tosiaan niin kun kannattaa muistuttaa aina, että käyttöohjeet on hyvä lukea. Tässä voisi kysyä, että kuinka moni lukee aina sen pitkän listan käyttöohjeet. Minä? No en sentään ihan aina. Ja tuoda sitä niin kuin ensiaputietoutta sinne myös. Että soittaa sitten apua näissä tilanteissa, jos kaveripiirissä joku käyttää lääkkeitä ja tulee niin kuin joutuu huonoon kuntoon. Toki muutenkin, mutta ei ylipäätään. Sitten taas siellä meidän niin kuin työssä. Niin tota, aloitetaan keskustelu nuoren kanssa, miten on huomioinut sitä eri asioissa vapaa-ajalla, keskustellaan seurauksista ja puhutaan sitten sosiaalisista paineista, keskustellaan, että miten kaverit liittyy ja tota, puhutaan siitä niin kun asiasta oikeilla nimillä ja niistä riskeistä oikeilla nimillä. Ei vähätellä sitä asiaa missään nimessä, mutta ei myöskään liioitella, että ei lähdetä niin kuin liikaa maalaamaan niin kuin piruja seinälle. Niin tässä nyt muutamia niin kuin tämmöinen niin kuin vinkki, ja tuolta tosiaan löytyy siihen niin kuin kokonaisuuteen. Sitten meillä on toinen materiaali, joka on meidän tota, osaamiskeskus
toi osaamiskeskuksen porukka tehnyt täältä. Mä taas muutin täskään ja nappaan tuosta linkkiä, noin. Niin on tommonen niinku ihan tommonen muistutuslista ikään kuin meille ammattilaisille nuorisotyön näkökulmasta. Et siellä on niinku 6 pointin lista, mitä on hyvä nostaa. Noita on avattu sitten jokaista pointtia tuossa vähän tarkemmin, että mitä se tarkoittaa. Niin lähtee niistä keskustelemaan ja pientä kättä pidempää siihen niinku tueksi, että millä tavalla keskustellaan. Ja huom, myös ehkäisevässä näkökulmasta, että nyt mä oon puhunut paljon siitä, että jos käyttää, mutta myös ehkäisevässä näkökulmassa, vaikkapa nuorisotyössä ryhmien kanssa toimittaessa, niin tämähän on ihan mainio työväline tuoda myös siihen, että ennen kuin mitään on tapahtunut, niin lähtee keskustelemaan jossain sohvan nurkassa näistä niin kuin lääkkeiden väärinkäyttöön liittyvistä teemoista. Oletteko huomanneet, oletteko kuulleet, mitä vaikutuksia teidän mielestä, miksi niitä jotkut käyttää, mitä tekisitte, jos kaverille käy näin. Niin kuin tuoda sitä niin kuin sellaisena neutraalina keskusteluna ja kuunnella niitä nuoria, mitä niillä itsellään on sanottavana tästä teemasta. Se on sitä ehkäisevää työtä ja sit siellä ehkä niitä toimintaohjeita tulee myös sit sinne tilanteisiin, jos niitä väärinkäyttötilanteita tapahtuu ja joudutaan sitten toimenpiteisiin, vaikkapa hätätilanteessa auttaa kaveria tai muuta, niin tulee se tieto, että hei, tästähän me puhuttiin, näin me toimin. No sitten jos puhutaan opiskelijoista ja työikäisistä, niin siellä sitten niin kuin tavallaan käytön motiivit voi olla vähän erilaisia. Että nuorilla se voi olla enemmän sitä kokeiluhalua ja selkeästi niin kuin päihtymyshakuista. Toki se voi liittyä ja liittyykin opiskelijalla työikäisellä päihtymiseen ja sen hakemiseen, mutta siellä on myös niinku syitä, miksi sitten aloitetaan ja käytetään, niin ne voi olla niinku työhön liittyviä paineita, stressiä, ahdistusta ja usein myös sitten näihin liittyvää unettomuuden hoitamista, ja sitten se jääkin niinku ikään kuin päälle ja käytetään sitten enemmän kuin on määritelty ja näin. Tässäkin se, että mitä on hyvä keskustella ja muistuttaa, on niistä reseptilääkkeistä, että ne on henkilökohtaisia. Että ei silleen työpaikan kahvipöytäkeskustelussa, kun joku kertoo, että on vähän unettomuutta, niin hei, kuule, mulla on muuten tämmöinen resepti, ne auttoi mullekin, että otappa tuosta. Niin se ei ole se oikea tapa ratkaista asiaa, vaan se oikea tapa on sitten niin kuin lähteä keskustelemaan ja ohjaamaan kyseistä henkilöä sitten avun piiriin ja olla siinä tukemassa muulla tavoin, mutta ei lääkitsemässä häntä itseään. Se on muiden työntekijöiden homma. Anteeksi. Ja otetaan puheeksi niitä käyttöohjeita ja tässä ehkä niin kuin myöskin on toi ajokyky vaikutukset hyvä niin kuin muistaa ja sitten myös tämä, että niitä lääkkeitä käytettäisiin ilman sitä alkoholia, ettei tule sitä sekakäyttöä niitä lainausmerkeissä vahinkoja sitten niin kuin sen suhteen, että käytetään voimakkaita lääkkeitä ja sitten siihen alkoholia mukaan, vaan että ne on niin kuin omansa ja lääke käytetään sille määrätyssä ajassa ja sillä määrällä, kun se on siihen niin kuin kulloinkin määritelty. Nythän on puhuttu paljon viime aikoina opiskelijoihin liittyen, siitä on jonkin verran, tiedän, että on tutkimustakin meneillään, niin tällaisesta niin kuin boostaavasta lääkkeiden väärinkäytöstä, eli että haetaan siihen jaksamiseen vielä vähän niin kuin lisäpotkua, että se käyttöön motivaatio ei olisikaan se niin kuin jotenkin tämmöisen ahdistuksen tai unettomuuden niin kuin hoito, vaan nimenomaan, että haettaisiin vielä lisää jotain ekstra energiaa ja potkua siihen niin kuin omaan tekemiseen, että jaksaisi paremmin suorittaa ja pidempiä aikoja, joka kuulostaa lähtökohtaisesti tosi hurjalta ja kertoo ehkä jotain myös tästä meidän niin kuin vaatimuksista tässä yhteiskunnassa noin niin kuin laajemminkin. Mutta se ei ole ehkä tämän niin kuin koulutuksen keskustelun aihe, mutta kyllähän painetta tulee joka suunnasta, niin tämä sinne monesti myös sitten miettii, että mitkä olisi ne helpot keinot päästä tästä eteenpäin, niin se voi olla näin. No sitten on, että mitä tässä kohtaa voisi tehdä, niin ottaa puheeksi
tapaamisissa, joissa se on luontevaa, niin aina nostaa niin kuin esille. Ja varsinkin silloin, jos elämän piirissä on tapahtunut kuormittavia muutoksia, ja tämä nyt koskee varsinkin niin kuin ammattilaisia, mutta miksei myös meitä niin kuin läheisiä, että silloin niin kuin näistä kannattaa keskustella. Mitä ne elämänpiirin muutokset sitten kelläkin on? Tiedätte ne, niitä on monenlaisia. Jos puhutaan opiskelijoista, että siellä rupeaa näkyy siinä opiskelumenestyksessä, tai sitten työn tekeminen rupeaa niin kuin heikkenemään, niin nämä on tietysti sitten niin kuin sellaisia selkeitä signaaleja. Mielenterveyteen liittyviä haasteita ilmentyy, ja sinne usein liittyy sitten ehkä sinne hoitopolkuun myös niin kuin lääkitys, niin siinä kohdassa kannattaa keskustella. Tapaturman väkivallan aiheuttaman käynnin yhteydessä, tietysti terveydenhuollossa ensisijaisesti, mutta myös niin kuin muissa ammattiryhmissä kannattaa nostaa näitä teemoja esille. Ja tietysti selkeä on se, että jos epäilee lääkkeen niin kuin ohjeenvastaista käyttöä, niin ilman muuta siinä tapauksessa pitää nostaa tämä asia niin kuin esille. Sitten on tämmöisiä niin kuin lääkkeiden väärinkäyttöön. Mä en ole siis terveydenhuollon ammattilainen, niin en ainakaan löytänyt suoraan niin kuin puhtaasti lääkkeiden väärinkäyttöön liittyviä tällaisia kyselylomakkeita ja mittaristoja, mutta esimerkiksi näitä päihdemittaristoja, Atsume, Dust 20, muita, niin niitä voi käyttää. Siellä kysytään myös niin kuin lääkkeiden, että käyttääkö niin kuin lääkeaineita, niin niistä voi saada myös sitten niin kuin kättä pidempään. Ja nehän ei ole sellaisia niin kuin diagnosoinnin välineitä yksinään, vaan ne on keskustelun avauksia, ja niillä saadaan vähän kartoitettua sitä tilannetta niin kuin paremmin. Et se on niin kuin, siksi ne on niin kuin hyviä työkaluja tuohon asiaan. Sitten tuossa materiaalissa, minkä teille laitoin, niin siellä puhutaan sitten vielä ikääntyneistä. Ja tietysti siellä usein ollaan niin kuin herkempiä niille vaikutuksille, ja usein siellä on sitten myös niin kuin enemmän terveyssyistä johtuen niin erilaisia ja moninaisia lääkkeitä. Ja tietysti se lääkärin tehtävä on siinä yhdessä potilaan kanssa katsoa, että ne on keskenään sellaisia lääkkeitä, jotka sopii ja näin poispäin. Mutta vastaanotoilla meidän keskusteluissa niin kannattaa laajemminkin kysyä niistä käytöstä ja rutiineista. Ja se, että käyttääkö jotain lääkettä enemmän kuin pitäisi. Ja nyt tässä mä herättelen itseänikin myös siihen, että tiedän, että itselläkin on niin kuin ikääntyvä toinen vanhempi vielä, niin siellä on paljon erilaisia lääkkeitä, niin pitäisipä ottaa tämä myös siinä niin kuin suhteessa keskusteluun, että onko varmasti niin kuin nämä lääkkeet nyt juuri näin, niin kuin ne on suunniteltu. Ja siihen liittyy paljon sitten sitä yksinäisyyttä, varsinkin sitten jos vaikka on ollut parisuhteessa ja se puoliso pitkäaikainen vaikka menehtyy tai lapset on lähtenyt sieltä kotoa tai että jää ja kaveripiiri siinä kohtaa sitten ehkä rupeaa harvenemaan, niin se on tosi herkkä elämänvaihe, johon usein sitten haetaan lohtua vaikkapa sieltä lääkkeiden käytöstä, niin siksi me läheiset ollaan tässä kohtaa myös niin kuin ammattilaisten suhteen niin tosi tärkeässä roolissa. Ja tuolla onkin sitten toi tärkeä maininta, että ikääntyneillä se maksa polttaa huonommin alkoholia tai hitaammin ja elimistö muutenkin kestää heikommin, niin sitten tämä lääkkeiden ja alkoholin niin kuin yhteiskäyttö on niin kuin iso asia, mikä kannattaa myös pitää sitten esillä sieltä vaikkapa läheisen roolissa. Taas on niin pieni muistutus itselle, että voi kertoa siinä kotona, että jos sä näitä lääkkeitä otat, niin sitten tämän kanssa ei sovi se, että ottaa alkoholia, vaan että nämä on niin kuin eri asioita. Niin tässä muutama tämmöinen niin kuin aika isolla seulalla yhteenlyöty niin kuin porukka, mutta tavallaan, että siellä on jokaisessa ikäryhmässä vähän erilaisia motiiveja taustalla, paljon samaa, mutta myös sellaista niin kuin erikseen huomioitavaa. Ja tämä nyt on mun mielestä perus sitä meidän kohtaamisen, me ollaan kohtaajia kaikki, me kohdataan ihmisiä, niin siihen liittyvää, että me tunnistetaan, kuka meidän asiakkaaksi on tulossa tai kenen kanssa me keskustellaan ja mitkä on sitten ne riskit siellä, että okei, nyt on ikääntynyt, siellä voisi olla näitä ja näitä teemoja esillä. Meillä on Ehytissä tehty erinomainen tämmöinen opas, tiesitkö tämän alkoholista ja lääkkeistä materiaali, ja ette varmaan ylläty, että tuossa katsoin vasemmalle, itsestäni katsoin ja laitoin tuonne teille linkin tähän tietopakettiin, niin
se löytyy tuolta ja voitte sitä hyödyntää sitten taas tässä niin kuin oman tiedon lisäämisessä, ja siellä on myös vinkkejä sitten siihen niin kuin ikääntyneiden kanssa toimimiseen, niin näitä kannattaa niin kuin miettiä ja ottaa niitä tekijöitä esille. Yes. Sitten mä katsoin, että seuraavan kalvon mä oon laittanut kummalliseen kohtaan, mutta ei siitä välitetä. Se on tämä olisi kuulunut tuonne alkupäähän ihan selkeästi, mutta tässä löysin Suomen lääkärilehdestä vuodelta 2020 niin hyvän kuvion siitä, että on niinku tutkimusta, että miksi lääkkeitä sit käytetään väärin, että mitkä ne syyt siellä on, niin peilaten vaikkapa noihin edellisiinkin. Nähän tässä ei mikään valtavan iso, mutta antaa ehkä jotain suuntaa, ja naiset ja miehet eriteltyinä tässä vielä. Niin, anteeksi. Päihtymistä, kokeiluhalua jollain tavalla, ja sitten mikä niin kuin korostuu on toi omatoiminen kivun ja muun vaivan niin kuin hoito, että käytetään ikään kuin itse lääkintänä, että tämä on niin kuin hyvä huomioida. Ja sitten myös tämä stressitekijä, että jos katsottiin noita edellisiä tavallaan ikäryhmittäisiä näkökulmia, ja tässä puhutaan aikuisväestöstä, niin kyllä siellä näkyy vähän niin kuin kaikista ryhmistä näitä teemoja, miksi niitä lääkkeitä käytetään. Ja tämäkin on ehkä hyvä työkalu teille sinne omaan arkeen, tai työkaluna ei suoraan, mutta tuosta noita syitä napata sitten itselleen niin kuin ylös, että vähän kysellä myös, että miten ne linkittyy ehkä siihen lääkkeiden väärinkäyttöön ja muuta. Että puhutaan kestämisestä ja olon parantamisesta, että onko sinulla keinoja näihin, jos on niin kuin väsymystä ja muuta, ja siihen linkittää se lääkkeistä puhumisen ja väärinkäytön ehkäisyn, niin nämä on niin kuin hyvin antaa siihen työkaluja tämä listaus. Ja pientä sukupuolittaista niin kuin eroa siellä on näkyvissä, mutta että ei nyt mitään merkittävää, paitsi ehkä tuossa niin kuin unettomuuden ja muiden päihteiden ja arjen kestämisen niin kuin vahvistamisessa ja siinä naisilla niin kuin merkittävästi isompaa. Ja myös ehkä tuolla, että lääkärin määräämä annos ei riittävä, niin siellä yllättävän iso. Mutta tämä vaan niin kuin taustatiedoksi, niin kuin huomaatte, siinä on aika pieni kumminkin toi otos, että tällä nyt ei voida mitään niin kuin ihan kaiken tyhjentävää vastausta tähän antaa. No sitten mä oon ottanut seuraavaksi ennen puheeksiottoa ja sitä, että mitä tehdään, niin vähän riskitekijöitä, että mitkä sitten altistaa ja mitä on hyvä siinä työssä ottaa lääkkeiden väärinkäytön osalta huomioon, että mitkä siellä saattaa aiheuttaa riskiä sille. Nuoret suuremmassa riskissä, siellä on monta niin kuin tavallaan näkökulmaa, että siellä on se päihtymisen hakeminen, mutta siellä on voimakkaana sitten se kokeilun halu ja kaveripiirin vaikutus, että siellä on oikeastaan tämä koko kolmikko, niin kuin fyysinen, psyykkinen eri toi sosiaalinen näkökulma hyvin voimakkaasti esille. Sitten erilaiset niin kuin elämäntilanteeseen liittyvät haasteet, että on niin kuin elämäntilanteessa tapahtuvat muutokset, köyhyys, työttömyys ja varsinkin siellä ne tavallaan nivelkohdat näihin asioihin, niin ne on niitä riskitekijöitä, kuten on sitten erilaiset sairaudet, Ja varsinkin toi pitkäkestoinen kipu ja siihen liittyvät tilat, niin nämä on sellaisia niin kuin riskitekijöitä sille lääkkeiden väärinkäytölle. Samoin kuin on mielenterveyteen liittyvät haasteet ja ongelmat, niin siellä korostuu se, koska näihin molempiin kahteen edellä mainittuun liittyy myös se lääkitys itse usein niin kuin hoitomuotona, niin tavallaan siinä on niin kuin valmiina jo niin kuin olemassa se, niin siinä on niin kuin entistä tarkemmin pidettävä huolta. Sitten muu päihteiden käyttö, huumeisiin riippuvaisilla henkilöillä, alkoholiriippuvaisilla henkilöillä, niin lääkkeiden väärinkäyttö myös lisää sitten toisaalta sitä niin kuin huumeiden käytön riskiä, että se on niin kuin kaksisuuntainen sitten tämä tie tässä kohtaa. Että niin kuin olen monta kertaa tänäänkin todennut ja olette huomanneet, niin Suomessa aika vähän itse asiassa on ihan puhtaasti niin kuin
huumeita tällaisena, jos puhutaan niin kuin ihan erikseen, vaan aika useat meillä huumeina käytettävät asiat ovat lääkkeitä, niin tavallaan tämä kyllä kertoo siitä. Ja sitten mikä tutkimuksesta löytyy tuolta, on toi suomalaisessa väestössä eläkkeellä olo, työkyvyttömyyseläke, muuta. Niin usein liittyy sitten ehkä sitä mielenterveyshaasteita ja toisaalta myös ruumiillista sairautta, toisaalta myös sitä heikompaa sosiodemografista asemaa. Että tämähän on niin kuin aina semmoinen monen tekijän summa. Niin nämä on niin kuin hyvä tiedostaa, ja varmasti teillä kaikilla, jotka teette asiakastyötä tällaiseen, missä kohtaatte ehkä näitä henkilöitä, teistä suurin osa oli kohdannut, niin onkin hyvin tiedossa, mutta näitä on hyvä aina välillä palautella mieleen ja että muistaa nämäkin asiat kysyä. No siitä ei näköjään vaihtunutkaan diaa, vaikka painelin nappuloita. No sitten ehkäiseviä tekijöitä. Nämä on sellaisia taas niin kuin yleisiä. Nämä ehkäisee monta muutakin asiaa kuin vain lääkkeiden väärinkäyttöä, mutta jos pidetään se siinä niin kuin, päällä, niin keskustellaan ja ylläpidetään aihetta sitten sinne muun ehkäisevän työn osan. Eli ei arastella näistäkään puhua, nostetaan sitä lääkkeiden väärinkäyttöä. Ei siihen ihan yhtä lailla, kun puhutaan nikotiinituotteista, alkoholista, kannabiksesta, huumeista, niin tuodaan sitä lääkkeiden väärinkäyttöä ja sitä riskitekijöitä esille, niin kuin tuossa aikaisemmin jo mainitsinkin. Ja sitten mainitsin myös tästä omista lääkkeistä huolehtimisesta, ettei ne houkuta käyttöön tai myyntiin, niin pidetään ne niin kuin niille asianomaisissa paikoissa lukkojen takana. Sitten noin yleisesti ottaen, jos puhutaan niin kuin ehkäisevästä työstä ja siitä, että voidaan ehkäistä sitä päihteiden käytön, lääkkeiden väärinkäytön aloitusta, niin, tai ainakin sitä, että siitä ei tulisi tällaista niin kuin jatkuvaa, niin tällaisia yleisiä on sitten se turvallinen huolehtiva kasvuympäristö tuohon perheen ja nuolia kolmonen laitettu siihen. Sosiaalisten taitojen vahvistaminen ja verkostot, siksi tärkeää myös se, että keskustellaan näistä teemoista, opetellaan myös ja annetaan rohkeutta ja mahdollisuuksia puhua näistä asioista myös sinne niin kuin nuorisolle, niin se myös niin kuin, siinä on niin kuin kaksi, tulee tietoa ja samalla sitä sosiaalista pääomaa ja sosiaaliset taidot karttuu. Jossain asiassa pärjääminen ja onnistuminen, se on niin kuin aina hyvä, että tämähän meillä on kaikilla tiedossa, joka sitten taas lisää sitä hyvää itsetuntoa ja parantaa ja tuo sitä positiivisen henkistä minäkuvaa. Että nämä on niin kuin tosi tärkeitä asioita. Näissä on ehkä hyvä muistaa, samoin kuin tuossa keinot löytää päihteetöntä mielihyvää, että ei lähdetä tyrkyttämään mitään sellaista itselle rakasta asiaa, vaan että annetaan vinkkejä ja jokainen löytää sen oman hyvän jostain niin kuin muusta. Varsinkin toi niin kuin itsekin päihdetyötä tehneenä, niin herkästi menee tuossa, että kun keinot löytää päihteetöntä mielihyvää, niin liikunta on, joo, kyllä, ihan tutkitustikin hyvä tapa niin kuin saada pidettyä itseään kunnossa monella tapaa, mutta se ei kaikille taas voi olla niin kuin tosi traumaattista, vaan että sit se täytyy niin kuin itsestä tulla, että sit vaan me niin kuin vinkataan sinne, että mikä kellekin olisi hyvä siihen niin kuin lääkkeettömään elämään sitten hyvä. Lähiyhteisö suhtautuu vastuullisesti päihteisiin, tupakoimattomuus ja raittius tai vain vähäisiä kokeiluja siellä nuoruudessa, niin nämä ennustaa ja suojaa sit siltä niin kuin lääkkeidenkin väärinkäytöltä. Ja sit mikä tärkeintä, mikä itsellä on tosi läheinen, on tämä kiinnittyminen yhteisöihin, oli se sitten perhe, koulu, työ tai harrastus tai mikä tahansa, mieluummin vielä vähän niin kuin kaikkea, että meillä olisi monta kiinnittymisen kohtaa. Niin se sitten myös suojaa siltä päihteillä sen sosiaalisen yhteisön hakemiselta. Että ei tarvitse niin kuin vaikkapa lääkkeiden väärinkäytössä hakea sitä kautta, vaan että se kiinnityt muihinkin yhteisöihin, joissa ei ole sitä käyttöä, niin se on niin kuin vahvempi yleensä. Niin tällaisia niin kuin aika isojakin teemoja, joilla oikeastaan jos miettii itsekin näin vanhempana, niin tämmöisiä niin kuin kasvatuksen perusasioita, joita olisi hyvä niin kuin ottaa huomioon.
Sitten olisi aika seuraavalle kysymykselle, ja niin kuin huomaatte, mä oon nyt tästä tämän Mentimeter-sanan kerennyt pois ottaa, että jos tosiaan Elisa sieltä laitat meille seuraavan kyselyn päälle noin, niin ennen kuin mennään tuohon puheeksiottoon ja siihen teemaan, niin oletko ottanut lääkkeiden väärinkäytön puheeksi? Kyllä en osaa sanoa. Tai en tiedä, voisi olla myös toi viimeinen. Sinne tulee erinomaisesti vastauksia ja kovasti näyttäisi kyllä puoli vetävän kaulaa tuolla entistä enemmän. Nousee jo yli 80%, että on ottanut puheeksi. Jes, kyllä se nyt näyttäisi selkeästi, että aivan selkeästi suurin osa teistä on ottanut jollain tavalla lääkkeet puheeksi omassa työssään. Tietysti toi on ihan hyvä, että en osaa sanoa, että ei muista tai tiedä, niin on pysynyt kumminkin nollana. Mutta se ei välttämättä ole niin, että saattaa tulla myös osana jotain isompaa keskustelua, niin ei osaa sanoa, että onko juuri näin ottanut. Nyt mun tekisi mieli kysyä teiltä kaikilta 50 erikseen, että minkälaisia vinkkejä antaisitte ja missä tilanteessa, mutta siihen meillä valitettavasti ei ole aikaa, mutta voitte kommentoida sitten tuolla chatin puolella, kun mennään tuohon puheeksiottoon, että onko siellä sellaisia teemoja, mitä olette itsekin hyödyntänyt tai näkökulmia, tai minkä haluaisitte jakaa meille kaikille, että mikä on toiminut siinä lääkkeiden puheeksiotossa ja minkä ikäisten kanssa, niin voi reilusti tuonne chattiin laittaa sit ja jakaa sitä hyvää meille kaikille muillekin. Tämä on sieltä terveydenhuollon näkökulmasta, tämä on sieltä Söderholmin niin kuin hänen näkemyksistään tehty kalvo, että miten voi auttaa ihmistä, joka käyttää lääkkeitä väärin. Se puheeksiotto tulee täällä, kohta päästään sinne, mutta varsinaisiin riippuvuuden ongelmakäytön hoitopaikkoihin yhteydenottoon niin kuin kannustaminen, nuorisoasemat tai päihdepoliklinikat, A-klinikat, terveysasema, ihan siis tällaisiin, että missä sitä erityisosaamistakin on. Mutta mä edelleen tässä korostan myös sitä, että sillä puheeksi ottamisella ja sen asian tuntemisella me itse voidaan niin kuin monella tasolla tehdä sitä työtä, että meidän ei ole pakko kaikkea sinne niin kuin erityispalveluihin, erikoissairaanhoitoon tai vastaavaan tehdä, vaan me pystytään siinä omassa työssä ajoissa, varhaisessa vaiheessa keskustelemaan, ottaa puheeksi, niin vaikuttaa myös näihin asioihin. Ja tosiaan, että muistaa se, että ihan niin kuin kaikkien päihteiden osalta, niin lääkkeidenkin väärinkäyttö, se voi olla pikkuasia tai se voi olla niin kuin jopa henkeä uhkaava ongelma. Että tämä on niin kuin myös hyvä niin kuin muistaa, että ei niputeta sitä lääkkeiden väärinkäyttöäkään niin kuin yhdeksi kokonaiseksi möntiksi. Siinä on monta muuttujaa. Siinä on, että mikä se lääke on, minkä ikäinen sä oot, mitä muuta siinä on mukana. Että se on niin kuin iso asia, joka vaikuttaa moneen. Ja ennen kaikkea myös, että mikä siellä on se motiivi niin kuin sitä käyttää sitä lääkettä väärin. Ja tunnistaako edes, että käyttää sitä lääkettä väärin. Niin tämänkin sanottaminen on usein meidän ammattilaisten iso tehtävä. Ja sitten niin kuin tuossakin puhutaan kokonaisuudesta, että se ei välttämättä ja useinkaan ole vain yhden asian lääkkeiden väärinkäytön ongelma, vaan siihen liittyy sitten sitä alkoholin käyttöä, siihen saattaa liittyä muiden huumeiden käyttöä, siihen saattaa liittyä pelaamista, siihen voi liittyä ihan mitä tahansa niin kuin tällaista riippuvuustyyppistä toimintaa, niin niistä kaikista lähteä kyselemään. Ja mä luotan teidän ammattitaitoon 100% siinä, että osaatte myös jäsennellä, että kun näin puhun aina puheeksi, että pitäisi puhua siitä ja tuosta ja tästä ja tuosta, niin eihän me kohta keretä mitään muuta kuin kyselee näistä asioista, vaan me luotan nimenomaan teidän niin kuin omaan harkintaan, että kysytään niitä asioita, mihin teillä syntyy se niin kuin sieltä asiakkaan suunnalta se,
se tärkeys, ja sitä voi myös kysyä, ja siksi usein tällaiset niin kuin yleismittaristot ja muut niin tuo myös meille vähän työkaluja siihen, että mihin me lähdetään keskittymään, että ja näin poispäin, että eihän me voida niin kuin kaikista koko ajan puhua samalla tasolla, vaan että meidän täytyy myös niin kuin sitä omaa resurssia keskittää. Sitten tosiaan puheeksiottaja neuvonta, siitä kohta vähän enemmän, ja tietysti niin kuin psykiatrikin sanoi, että auttaa monesti yllättävän paljon, niin tämä on niin kuin tosi tärkeä tekijä. Ja alaikäisten kohdalla, puhutaan alle 18-vuotiaista, niin tuossa on, että usein lastensuojeluilmoitus on aiheellinen. Tietysti jos oikein niin kuin lakia tarkkaan merkitään, niin tarkoittaa sitä, että lastensuojeluilmoitus on aiheellinen. Se, mikä on hyvä muistaa, niin tehtäisi se aina yhdessä sen lapsen, nuoren ja hänen huoltajiensa kanssa. Et toki niin kuin tähän on mainittu, että lupaa ei tarvita, mutta aina parempaan lopputulokseen päästään kuin näissä niin kuin kohtaamisissa, kun näitä asioita tulee ilmi, niin yhdessä pohditaan ja tuodaan avoimesti se asia esille. Että se lastensuojeluilmoitus on aiheellinen. Ja lastensuojelu ihmisiä paljon kohdanneena ja kouluttaneena ja keskustellessa heidän kanssaan, niin löytyy myös jokaiselta alueelta neuvontanumerot, mistä voi kysyä sitten niin kuin neuvoja näihin tilanteisiin ja että miten tällaisissa tilanteissa voisi toimia, kun minulla on tällainen ja tällainen, että niin kuin, se on niin kuin hyvä lähteä. Ja tuolla Jaana laittokin, että oleellista pyrkiä selvittämään, miksi lääkkeitä käytetään ja miten niiden käyttö on alkanut. Eli siellä tavallaan ja asiallista ja kiihkotonta ehdottomasti se on niin kuin yksi tärkein asia. Ja lähteä sieltä hakemaan myös sitä, ehkä tässä Jaana tarkoittaa sitä juurisyytä sille käytön aloittamiselle. Se on tärkeää, että jos sieltä paljastuu, että on ruvennut käyttää vaikka kivun lievitykseen, niin sittenhän siellä on jonkunlainen näkemys tai ero siinä, että mikä on, että miten saataisiin se kivunhoito niin sanotusti laillisesti ja oikeilla keinoin hoitoon, ettei tarvitse syödä esimerkiksi väärin. Tämä on nyt yksi esimerkki vaan, mutta tämä on hyvä muistaa. Ja aina jos teille tulee tietoon sitä lääkkeiden väärinkäyttöä ja ette itse ole se hoitava lääkäri ja taho, niin siitä olisi kyllä hyvä saattaa se asia tämän lääkärin tietoon. Pystytään siihen sitten, jos se tulee niin kuin sieltä reseptien kautta, niin pystytään sitten sitä kautta myös siihen puuttumaan. Ja sieltä tulikin Tarjalta, että apteekissa tehdään tätä työtä jatkuvasti. Varmaan viittasi tuohon, mitä sanoin tuohon tähän kaikkeen, uskoisin näin, vai onko tuohon edelliseen liittyen, mutta joka tapauksessa hyvä näin. Ja sitten mä ajattelin, että mä muutamalla kalvolla antaisin teille vähän vinkkejä. Mä tiedän, että puheeksioton ammattilaisia teistä tosi moni, ja teette sitä erinomaisesti omissa töissänne, mutta mä oon tähän muutamia tällaisia niin kuin reunaehtoja siitä niin kuin lääkkeiden väärinkäytön puheeksiotosta teille niin kuin ottanut, ja nämä nyt sitten voi olla hyviä käyttää moniin muihinkin teemoihin puheeksiottoon, että nämä on tällaisia aika yleisiä, että lääkkeiden puheeksiotossa on ehkä hyvä muistaa se, tai keskustelussa lääkkeistä, niin lähinnä se motiivi, että miksi sitten niitä käyttää, mutta puheeksiottamisessa ylipäätään on hyvä miettiä, että valmistaudutaan niihin kohtaamiseen. Nyt tämä on selkeästi niin kuin tämmöinen asiakastyön näkökulma, että kuka tulee ja mitä tiedän etukäteen, että jos siihen pystyy, niin se auttaa sitä omaa valmistautumista. Ja myöskin niin kuin asettaa sille omalle tai sille kohtaamiselle myös niin kuin jonkunlainen tavoite. Jos se on, että ei tiedetä vielä mitään, niin nyt haluan selvittää, että onkohan tällä seuraavalla asiakkaalla esimerkiksi lääkkeiden väärinkäyttöä. Se voi olla yksi niin kuin tavoite. Ja sitten kun se asiakas tulee, niin hänellähän on myös joku tavoite tulla teitä tapaamaan. Se voi olla ulkoinen ikään kuin motivaatio, että joku on lähettänyt hänet sinun luokseen,
tai se ei välttämättä tule siitä itsestään niin kuin esille. Mutta nämä on niin kuin hyvä tiedostaa. Ei niitä nyt tarvitse silleen kirjata, että mikä tämä tavoite on, mutta vähän niin kuin miettiä etukäteen sitä asiaa. Erottaa asia ja ihmissuhde. Että tämä on niin kuin mun mielestä ihan oleellista, että asialle varataan aikaa, kuunnellaan ja varmistutaan siitä, että puhutaan niin kuin samasta asiasta. Ja sitten taas ihmissuhteessa, niin me etsiydytään sille samalle niin sanotusti aaltopituudelle. Tuolla tulikin, että ollaan asiallisia, eikä tuoda niitä omia asenteita siihen keskusteluun liiaksi mukaan, vaan että pysytään ammatillisina, ei lähdetä kiihkoamaan siitä asiasta, vaan kuunnellaan ja toimitaan niin kuin sen mukaisesti, että ei lähdetä niin kuin hysterisoimaan myöskään näitä tilanteita. Ja mietitään, että miten toimitaan sitten, jos tulee ristiriitatilanne, että tuolla esimerkiksi keskustellaan sit siitä, että jos joku haluaa vaikka enemmän sitä lääkettä ja meillä on tavoitteena, että lähdettäisiin niin kuin laskemaan sitä lääkitystä, nyt tämä tuli ihan hatusta, niin sitten miettiä siihen niin kuin sitä vaihtoehtoista suuntaa, että miten toimitaan. Ja on paljon niitä asioita, joita voi jo ennalta miettiä. Esimerkiksi päihdehuollossa, kun itse on ollut, niin tämä oli hyvin tyypillinen tilanne. Että siellä oli niin kuin toisella oli tavoitteena se, että saisi niin kuin enemmän lääkkeitä ja toisella sitten taas niin kuin meillä hoitovalla taholla oli tavoitteena se, että lähdettäisiin sitä lääkitystä purkaan ja vaikkapa ohjaan silloin esimerkiksi päihdehuollon niin kuin kuntouttaviin katkolle ja sitä kautta päihdekatkaisuun ja siitä sitten eteenpäin. Niin näitä miettiä sitten, että mikä on sitten se ikään kuin kompromissi, jos sellaista on, tai miten me saadaan motivoitua hänet sille tielle, että hän lähtisi sitten sitä meidän tavoitetta kohti myös itse niin kuin suuntaamaan. Ja sitten aina näissä, kun lähdetään vähentämään tai muuta, niin tehdään sopimus ja suunnitelma siitä, että jos tulee poikkeuksia, milloin saan ottaa sinun yhteyttä. Tämä ehkä enemmän siinä kohtaa, kun lähdetään jo tekemään sitä muutostyötä, niin tehdään se, niin kuin se mahdollisimman selkeäksi sille ihmiselle, että mitä tässä ollaan sovittu ja mitä jos tulee sitten se retkahdus tai takapakki, niin mitä niissä tilanteissa, keneen otan yhteyttä ja mistä saan apua. Niin kuin tämän, että se on mahdollisimman selkeää sille ihmiselle. Nyt mä katson tuolta nopeasti chattia, että mitä sinne on tullut muutamia viestejä. Apteekkisopimus, joo, erinomainen työkalu, millä voidaan hallita lääkkeiden, nimenomaan reseptilääkkeiden ostoa. Ja lääkkeitä uusittaessa pitäisi aina muistaa tarkastella, tarvitaanko kyseessä olevaa lääkitystä enää ollenkaan. Voi vain olla, että on jäänyt roikkumaan lääkelistalle. Tämä on varmasti, ja tämä niin kuin tietysti ymmärrän hyvinkin, ja usein se on ei-tarkoituksellista, vaan se voi olla myös niin kuin monenlainen resurssi ynnä muu kysymys, mutta toihan on tosi tärkeä ja tekijä. Ja myös siitä näkökulmasta, että jos ei enää tarvi ja sitten niitä tuleekin, niin sitten niitä on niin kuin varalla, vaikka enää itse käyttäisikään, niitä voi niin kuin myydä. Tässä on niin kuin monta näkökulmaa myös tuosta, että siksi se niin kuin on tärkeä, että se olisi niin kuin valvottua ja niistä keskusteltaisiin aina noista aiheista. No sitten muutamia vielä tämmöisiä ihan käytännön vinkkejä tuohon puheeksiottoon sitten niin kuin siihen tilanteeseen, kun ollaan niissä puheeksiottotilanteissa. Ja taas korostan, että tässä ei ole teille todennäköisesti mitään uutta, mutta vähän muistutuksia ja ehkä joku pieni näkökulmamuutos tai muu sieltä, niin on aina hyvä muistaa. Et ennen kaikkea, että tässäkin lääkkeiden väärinkäyttö on häpeää aiheuttava asia käyttäjälleen itselleen usein, niin pidetään sitten huoli, että se häpeä ei leviä sitten sieltä muihin, vaan että se ja poistuu vielä häneltäkin, että on rauhallinen, turvallinen tila ja siinä on niin kuin aikaa ja sinne ei tule työkaverit hakemaan kesken kaiken kahville tai muuta, vaan että se on niin kuin keskeytymätön tila. Tästä on puhuttukin paljon, että ollaan kohteliaita, arvostavia, mutta kuitenkin napakoita. Että ei tarvitse myöskään niin kuin lähteä liikaa myötäilemään, vaan että jos meillä on se oma tavoite asetettu siihen keskustelulle, niin pidetään siitä tietyssä mielessä niin kuin,
kiinni eikä lähetä niin kuin liikaa. Ja varsinkin jotenkin ajankäytön ja muun suhteen, niin kunnioitetaan niitä, mitä ollaan ennalta sovittu. Usein näissäkin, niin kuin jos mennään puheeksiottotilanteeseen, niin ihan semmoinen niin kuin sen tunnepuolen kanssa, kun pääsee niin kuin vähän pidemmälle ensin, niin sitten sieltä se asiapuolikin on helpompi nostaa esille, että sitten voidaan jutella ja mitä kuuluu ja kuunnellaan ja keskustellaan ja sitten tuodaan se lääkkeiden väärinkäyttö siihen mukaan jossain kohtaa. Usein niin kuin, riippuen vähän työn kuvasta tietenkin, niin se suoraan aloittaminen voi olla aika pelottavaakin, mutta on myös työkuvia, missä se sopii vallan mainiosti. Tässäkin sitä teidän omaa niin kuin harkintaa, mutta usein tämmöinen hampurilaismalli tässä keskustelussakin auttaa. Ja tosiaan kuunnellaan rauhallisesti, ollaan ennakkoluulottomia ja tuomitsemattomia siinä, että se on niin kuin paras, vaikka meillä olisi jotain omia näkemyksiä tästä lääkkeiden väärinkäytöstä ja tiedetään ihan tutkimuksellisestikin, että siinä on haittavaikutuksia ja me halutaan tehdä siihen muutos, mutta viime kädessähän se on se henkilö sit siellä itse, joka sitä lääkettä väärin käyttää ja jos hän kokee, niin meidän pitää niin kuin hakea ja kuulla se syy, miksi käyttää, miksi on aloittanut, niin kuin tuolla tuli esille, ja mikä tavoite ja mikä hänellä itsellä on niin kuin sen lääkkeiden väärinkäytön suhteen se ajatus, että miten siitä päästäisiin sitten niin parhaiten eteenpäin. Usein sieltä suppilon leveästä päästä sinne kapeeseen siirtyminen monesti auttaa, varsinkin tämmöisissä, ehkä tässä niin kuin voisin kuvitella tuommoiset nuoret, vaikkapa terveydenhoitajat oppilaitoksissa, kouluissa, niin tämmöinen, että jos ei ole suoraa epäilyä, niin puhua ja tuoda sitä tietoutta siihen niin kuin päihteeseen, lääkkeisiin, muihin liittyen, antaa tukimateriaaleja noista, mitä tuolla oli. Niitä voi olla esillä siellä vastaanottotiloissa. Esimerkiksi se opas ikäihmisille, että jos niitä on vaikka vastaanottotilassa, niin se on jo hyvä viesti. Siellä jo ihminen voi itse tarttua ja lukea sitä, vaikka ei myöntäisi ja kertoiskaan, että olisi myös tällaista niin kuin ikään kuin oma itsereflektointi. Materiaalia myös saatavilla. Se myös herättää ja ehkä myös kannustaa sitten ottamaan ihan oikeastikin puheeksi. Nämähän on asioita, jotka ei kerralla selviä, vaan me tarvitaan niin kuin useampi kohtaamiskerta, niin tähän varaudutaan ja tarjotaan sitä omaa apua. Ja sitten on aina tärkeää, varsinkin mitä nuoremmista on kysymys, niin perustella, että miksi me tehdään näitä ja mitä sillä saa niin kuin tavoitellaan ja kirjataan niitä asioita. Että nyt meillä on tämmöinen alasajo suunnitelma tässä lääkkeiden väärinkäytön osalta ja palastellaan se iso lopetan lääkkeiden väärinkäytön niin vaikka pienempiin tavoiteosiin, että siellä tulee niitä onnistumisia sen vaikkapa X määrä kuukauden aikana, että se päästään niin kuin hiljalleen, jos ei se ole kertarysäyksellä mahdollista, niin perustellaan ja laitetaan ne ylös ne asiat. Et ne on aina niin kuin molempien niin kuin tiedossa. Ja sitten siinä on hyvä aina, että sit niihin voi palata. Kun ne on kirjattu ylös, niin sit voidaan tarkastella sitä edellisen tapaamisen ja taas päästään. Mutta tämä nyt on varmasti teille tuttua. Ja sitten jos on niin kuin varsinkin tosi nuorista henkilöistä, ja ehkä tässä ajassa, kun meillä on uudet hyvinvointialueet aloittaneet, niin ja siellä on nyt painetta vähän myös niin kuin, tällaiselle rakenneuudistuksille ja ehkä ne vanhat terveysasemat ei kohta enää olekaan samoissa paikoissa kuin ennen tai muuta, niin tehdään selkeä päätös sille keskustelulle ja sitten jos ohjataan eteenpäin tai muuta, niin nyt varmistetaan etenkin tässä tilanteessa, että henkilö on ymmärtänyt ne mahdolliset ohjeet ja ne ohjaukset, että mistä löytyy sitten se uusi paikka. Että esimerkiksi jos mä nyt sanoisin täällä Helsingissä, kun työskentelen ja sanoisin, että menkää Helsingin nuorisoasemalle, sitä ei enää, no siellä ei päihdepuolen asioita ja lääkkeiden väärinkäyttöä enää hoideta, vaan että se löytyykin nyt tuolta Herttoniemen sairaalan läheltä, jossa on tämmöinen uusi pysäkki niminen paikka. Niin että varmistaa siitä, että ei katoa sit sinne niinku ohjauksien väliin, vaan että löytyy sit paikka, että mihin mennä. No tässä oikeastaan vaan niinku kokosin yhteen, anteeksi, noi
puheeksi ottamisesta. Että tärkein on ehkä tämä kuuntelu, että me kuunnellaan, eikä arvailla, ei kauhistella, eikä vähätellä. Niin mun mielestä nämä liittyy siihen kuunteluun selkeästi. Sitten on näitä, niin kuin minä kielen käyttäminen näissä keskusteluissa, ei loukkaannuta turhasta, eikä tietenkään loukata ketään. Ja muistetaan se, että kun me kysytään asiasta, niin se on jo sitä puheeksiottoa. Et mini-interventio sitten sisältää jo niitä toimenpiteitä, mutta puheeksiotto on sitä, että hei, että mites toi sun lääkkeiden käyttö, että sait noi, että ootko käyttänyt niitä oikein reseptin mukaisesti tai muuta. Se on jo sitä puheeksiottoa. Yes. Ja loppuun nostan vielä stigmaan liittyvän asian, joka on myös tuolla huumekuolemien ehkäisyn listalla, niin muutama teema siitä, jotka liittyy myös tähän lääkkeiden väärinkäyttöön, eli siihen häpeäleimaan, joka syntyy sitä käytöstä ja joka tarttuu myös sitten moniin ympäröiviin ihmisiin. Eli tosiaan, että se on tämmöinen ennakkoluuloleima, joka aiheuttaa häpeää ja heikentää sitä kautta itsetuntoa. Ja se voi olla pahimmillaan jopa pahempi asia kuin se lääkkeiden väärinkäyttö itsessään, ja se siirtyy ja tarttuu niin kuin lähellä oleviin ihmisiin ja myös meihin ammattilaisiin. Siksi tästä on niin kuin, täytyy päästä eteenpäin. Ja minkälaista stigmaa sitten on olemassa, niin on oikeastaan neljään voi jakaa tälleen karkeasti, että rakenteelliseen, joka liittyy näihin käytäntöihin ja palvelujärjestelmään ja lainsäädäntöön ja sen soveltamiseen. Et sieltä syntyy, että on esimerkiksi sellaisia käytänteitä, että pitää tiettyjä asioita vaikkapa lääkkeiden väärinkäyttäjän tehdä ennen kuin hän pääsee hakeutumaan joihinkin tiettyihin hoitopisteisiin tai muuta. Et tällaisia, jotka niinku tavallaan lisää sitä stigmaa jo siinä. Sitten on sosiaalinen stigma. Että päihdeongelmiin niin negatiiviset käsitykset ja yleistykset, joka on hyvin, hyvin vahvaa. Sitten on se itse koettu stigma, ja sitten on vielä assosiaatiivinen stigma, joka liittyy meihin ammattilaisiin ja ennen kaikkea sitten niihin läheisiin, jotka hänen kanssaan ovat ja sitä asiaa niin kuin käyvät läpi. Niin tämä koko kirjo on niin kuin siellä voimassa. Ja tosiaan palvelurakenteessa sisäänottoperusteet voi olla syrjiviä. Lääkkeiden väärinkäytönkin kohdalla usein niin katsotaan niin kuin huumausaineeksi ja sitten on vaikkapa se mielenterveyteen liittyviä haasteita, niin ne ei välttämättä sitten pääsekään ennen kuin se lääke on poissa ja niin kuin tämän tyyppisiä asioita. Ja usein se on sellaista, niin kuin jätetään yksin ei niin kuin saa niitä palveluita ja muuta, ja syytetään siitä, että itse olet itsesi tuohon ajanut ja bla bla bla, että tämmöistä niin kuin tosi syrjivää käytöstä. Yksilötasolla tietysti häpeänä näkyy, välttelynä ja välillä myös niin kuin aggressiivisena, myös niin kuin puolustelevana käytöksenä, että sitten se tulee niin kuin myös saattaa ryöpsähtää näin. Omaisilla on valtavaa myötä häpeää itsesyytöksiä ja sitä syyttelyä itseään kohtaan. Ja sitten meillä ammattilaisilla työuupumuksena ja sitten sen oman työn arvostuksen puutteena saattaa näkyä myös se. No mitä me sitten tarvitaan ja miten voidaan vähentää? Että tehdään sitä ihmiset on ensin näkökulmasta. Että aina kun tulee asiakas, niin siinä on joku ihminen, jolla vasta on sitten vaikkapa se lääkkeiden väärinkäyttö. Eikä niin, että tuolta tulee lääkkeiden väärinkäyttäjä. Vaan että sieltä tulee ihminen, jolla on lääkkeiden väärinkäyttö. Eli silloin se kertoo, että sillä ihmisellä on paljon muutakin kuin pelkästään se. Koulutetaan ihmisiä, kehitetään lainsäädäntöä ja että sitä kehitettyä lainsäädäntöä myös noudatetaan. Tehdään vaikuttamistyötä suurelle yleisölle, tuodaan esille sitä lääkkeiden väärinkäytön näkökulmaa, että ne syyt on moninaiset ja sitä on moninaista ja se ei ole niin kuin, ettei syyllistetä vaan tiettyä. Otetaan henkilöt mukaan tekemään. Nytkin periaatteessa tässä voisi vieressä istua ja olisi hyvä, että olisi kokemus näkökulmasta asioita tuova ja kertoisi siitä myös vaikkapa tästä stigmasta, niin erinomainen. Luodaan uskoa ja toivoa siihen niin kuin, asiaan ja arvostetaan sitten ainakin me toistemme ammatteja ja näkökulmaa, että vähennetään sitä kautta tätä assosiatiivista stigmaa. Sitten yksi on, että sanoilla luodaan merkityksiä. Me ollaan tehty tämmöinen
mikä tämän nimi nyt voisi olla. Tämä on niin kuin huoneentaulu noista sanoista, niin vältetään näitä sanoja tuossa vasemmalla siinä, niin että tuodaan se ihminen tätäkin kautta aina esille. Puhutaan sanoista oikealla nimillä, ei lisätä sitä stigmaa niin kuin näiden kautta. Itse käyttäjillä voi olla usein hyvinkin raflaavia termejä, mutta me ammattilaiset ei voida niitä termejä käyttää, vaan me voidaan opiskella sitten uusia termejä. Nämä niin kuin vinkiksi, että myös sanoilla tehdään ja luodaan tätä todellisuutta ja maailmaa, ja kun niitä muutetaan, ei kerralla, mä ymmärrän, näitä tulee vahinkoja, itsellekin tänään käytin, mitähän joku sana oli, mitä mä käytin tässä vielä niin kuin vähän väärin, niin tiedostaa ja korjaa ja lähtee sitä kautta muuttaa sitä. Samanlaisia sanotuksia löytyy myös sitten asunnottomuuteen liittyen, tällaisia ottaa niin kuin huomioon yksi keino tähän niin kuin stigman vähentämiseen, niin näitä on hyvä niin kuin kannatella. No joo, siellä Elisa kollegan heti laittokin ruotuun, että yhtenäiskäyttö tai yhteiskäyttö, mitä termiä sitten voidaan käyttääkin, niin kuin tuosta sekakäyttötermistä, joka on sellainen yhteiskäyttö, parempi termi, niin näin tähän itsekin niin kuin sortuu aina, mutta että opiskellaan niitä hiljalleen. Sittenhän nostin vielä sitten, maailmassa on miljoonia erilaisia palveluita, tietysti terveysasemat ja muut, jotenkin pidän niitä nyt tässä niin kuin, tietyssä mielessä itsestäänselvyytenä, mutta että nostin tähän nyt sitten tällaisia, jotka on niin kuin kaikkien ympäri Suomen saavutettavia palveluita, niin mistä me ammattilaiset saadaan apua, mihin voidaan ohjata itse meidän asiakkaita tai heidän läheisiään, niin on toi päihdeneuvonta puhelin 0800 945 247 toimii, ammattilainen vastaaja on täysin anonyymi palvelu, niin sieltä saa tietoa ja vinkkiä eteenpäin. Netistä löytyy päihdelinkissä tämmöinen neuvontapalvelu, ja sitten tuolla meidän päihdeneuvonnalla on myös nettikysymyspalvelu, mistä saa sitten vastauksen netin kautta kysyessä. Ja sitten läheisille nimenomaan on irti huumeista ry:n auttava puhelin 0800 98 066 numerossa, niin sieltä saa sitten tietoa sinne suuntaan. Tässä ainakin joitakin näköjään pystyin, tuossa irtihuumeista.fi kautta, niin löytyy toi tieto, niin sinne ainakin voi sitten läheisiä ohjata. Tässä kohtaa katson kelloa, että meillä on 7 minuuttia vielä maksimissaan aikaa, niin minkälaisia kysymyksiä tai kommentteja, onko siellä Elisa ollut tuolla chatissa jotain sellaista, mikä multa olisi mennyt täysin ohi? Kiitos, Kimi. Oikeastaan sä oot aika hyvin täältä ottanut näitä kommentteja. Et ei ole mitään semmoista kysymystä varsinaista, mikä olisi ohi mennyt, että täällä vaan kompataan suojaa, että on tosi tärkeää, että varmistetaan oikeaan paikkaan ohjaus ja muuta. Ja sitten tänne Sarilta, just tuli kommentti. Joo, Sarilta ihan hyvä kommentti. Tosi joo, on myös käyttäjille toi irtihuumeista ry:n puhelin, kyllä. Mutta se on niin vahvoja siinä läheistyössä, että siksi ehkä mulla tässä tuli nimenomaan toi niin kuin läheistyön näkökulma tässä esille. Niin, Nopsa-verkostoon, siitä mun piti, hyvä. Tässä laitan ihan pieni hetki, niin kaivan tuolta sähköpostini Uumenista sen osoitteen, missä voi liittyä. Kaivahan sinä sen, niin mä laitan vielä lopputiat tuohon näkymään, niin päästään lopettelemaan pikkuhiljaa. Eli Kimi tuossa kertokin tuosta meidän päihdeneuvontapuhelimesta, mutta itse haluan vielä nostaa esille tämän meidän päihdeasiamiestoiminnan.
Eli tämä on ihan valtakunnallinen ja maksuton toiminta, ja tämä sitten auttaa ja neuvoo sinne päihdehoitajakuntoutukseen hakeutuvia sekä heidän läheisiä lakisääteisten palvelujen, etuuksien ja tukien saamisessa. Ja tänne pystyy ihan myös ammattilaiset ottamaan yhteyttä ja kysymään neuvoa. Ja tuolta päihdeasiamies.fi-osoitteesta tästä saa lisää tietoa. Ja sitten kannustan teitä tilaamaan tämä meidän Ehyt tukena työssä -uutiskirjeen, josta saatte sitten ajankohtaista tietoa meidän koulutuksista, työvälineistä, kampanjoista ja muista ajankohtaisista asioista. Mutta nyt sanotaan kiitos, ja mä laitan tonne chattiin meidän palautekyselylinkin, niin toivon, että käytte sen vielä vastaamassa, ja se tulee totta kai myös sitten materiaalien liitteenä teille, niin saadaan sitten palautetta, että voidaan näitä koulutuksia kehittää. Mutta kiitos paljon, ja Kimi sai jo täältä heti kiitosta koulutuksesta. Ja oikein mukavaa työviikon jatkoa kaikille. Hei, kiitos tosi paljon itseni puolesta, ja kiitos Elisalle ja muille kollegoille kaikille. Ja kiitos ennen kaikkea teille osallistujille, niin mukavaa syksyn jatkoa.